So, good evening everybody. Hyvää iltaa teille kaikille. Amen. Amen. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Well, I am not a foreigner here. Mä en olekaan täällä ulkomaalainen. I might not speak Finnish. En ehkä suomea puhu. But I've been so many times in Seinäjoki that I even know where are the shops. Mä oon niin monta kertaa ollut Seinäjoella, että mä jopa tiedän missä kaikki kaupat ovat. And it's for me a joy and privilege to be back here again. On ilo ja etuoikeus olla täällä jälleen. You know, when Martti start talking about he met me in 1984, he let me feel like a grandma. Kun Martti sanoi, että hän tapasi mut ensimmäisen kerran 1984, niin mä tunsin oloni niin kuin olisi ollut iso äiti. And Juha, he sent me a picture from what? 1994. Ja Juha lähetti mulle kuvan vuodelta 1994. That's when we were here with Reinhard Bonnke. Ja siinä oli silloin Reinhard Bonnke mukana. I can just tell you, Juha was also a lot younger and Marty as well, and me as well, and Kuru as well, and Marco as well. Ja mä voin kertoa teille, että niin Martti, Juha kuin Kure, kaikki oli nuorempia. It's a joy to be back with you. On ilo olla jälleen kanssanne täällä. Amen. Amen. Now I know I am from Africa. Tiedän, että olen Afrikasta. And a lot from Indonesia. Ja myöskin Indonesiasta. And I know this is Finland. Ja tiedän, että kyseessä on nyt Suomi. But if you're gonna expect normal Finnish meetings, you've got the wrong speaker. Mutta jos sä odotat normaalia suomalaisia kokouksia, niin väärä puhuja nyt. Amen. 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 So on my behalf, will you turn to the person next to you and say, "Hi, I'm glad you are here." Mun puolesta tervehdy nyt sitä ylävitosella sitä naapuria siinä. Come on everybody. Kaikki, jokainen olkaa ystävällisiä. Mr. Soundman, I need to hear myself a little bit. Saanko? I can't hear you. Näin monitoreihin hänellä ääntä. So, praise the Lord. Thank you for having us here. Kunnia Jumalalle, kiitos että saadaan olla todellakin täällä. Now let me tell you what's going to happen. Mäpä kerron mitä tapahtuu. I don't know. En tiedä. Anything is possible. Kaikki on mahdollista. And you people that are watching us by Facebook. Ja te, jotka katselette Facebookin kautta. And by YouTube. YouTuben kautta. And even by TV. Ja Usko TV:n kautta. We greet you from Seinäjoki. Me tervehdimme sinua täältä Seinäjoelta. Amen. Amen. And I just want to say. Ja haluan sanoa. We've got an overflow. You should be here. Tuolla on pikkasen lisää tilaa tuolla verhon toisella puolella. Sun pitäisi olla täällä. Amen. Because Koska. It is nothing like being in the presence of God where the flowing, the anointing of God flow. Sillä ei ole mitään sellaista kuin olla läsnä, kun Jumalan voitelu virtaa. And so I invite you, wherever you are, come, you have still got the whole week to come, make sure that you are coming. Me kutsumme teitä joka puolta. Tervetuloa ja varmistu oikein siitä, että olet paikalla. And in my meetings, kokouksissani, anything is possible. Kaikki on mahdollista. From the prophetic to miracles to the anointing with profeetalliseen, ihmeisiin, öljyllä voiteluun, mikä tahansa. Because where the spirit of the Lord is, there is freedom. Sillä missä Herran henki on, siinä on vapaus. Come on, say amen. Sano vaan amen. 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 Come on, amen. Amen. Finland, I need to hear you. Where the spirit of the Lord is, there is freedom. Täytyy kuulla oikein, kun sanotte, missä Herran henki on, niin siinä on vapaus. Hey, they are there. Joo, siellä on, ovat läsnä. Fantasia. On. So, all right, before I go on with the meeting from my side. Mitä omaan puoleeni tulee, minä jatkan. People, I am serious. Olen nyt siis vakavissani. I believe in total freedom in the meetings. Minä uskon täyteen vapauteen tilaisuuksissa. Minä odotan ihmeitä täällä. Minä odotan, että saamme rukoilla ja ihmiset vapautuvat. Minä vaan yksinkertaisesti odotan sitä. Minä odotan, että Pyhä Henki toimii voimassaan ihmisten kohdalla. Not because we are such powerful speakers. Ei sen takia, että me nyt olisimme niin voimallisia puhujia. Ei ollenkaan. But because the Holy Spirit is that powerful. Vaan koska Pyhä Henki on voimallinen. Amen. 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 So, I have got Reverend Gail Claxton here with me tonight. Mulla on täällä mukanani Gail Claxton. Now, Gail and I have already been working 37 years together. Me olemme työskennelleet yhdessä 30 vuotta Gailin kanssa. That is a miracle. Se on jo ihme. Amen. Amen. She's an incredible teacher. Hän on uskomattoman hyvä opettaja. She is a better teacher of the word than me. Hän on parempi sanansaarnaaja kuin itse.
She is truly gifted in teaching. Hän on todella lahjakas opettaja. And I would like to encourage you not to miss tomorrow afternoon. Ja mä rohkaisen sua täällä, älä suinkaan missaa huomista iltapäivääkään. I am very much, you know, I'm the intercessor and the prophet and the preacher and the evangelist. Mä olen sellainen esirukoilija ja profeetta ja evankelista enemmänkin. Reinhard Bonnke used to say, you are my wild daughter. Ja Bonnke tapas sanoa, että sä oot mun villi tyttäreni. I think he's right. Ja hän on varmaankin oikeassa. And Gail is my, we preach together, we work together. Me työskennellään Gailin kanssa yhdessä jo, anteeksi, siis 37 vuotta. We together pioneered and actually established Voice in the City. Me pioneerattiin ja perustettiin Voice in the City -ministeri. And you will still hear more from her. Ja kuulette lisää häneltä. About the work they are doing right there in Frankfurt among the prostitutes and among the red light district and bringing souls to Jesus. Mitä he tekevätkään työtä siellä punaisen valon alueella ja prostituution parissa ja tuovat sieluja Jumalan valtakuntaan. But also in her meetings. Ja myöskin hänen kokouksissaan. We are people that believe to give the Holy Spirit freedom. Anything possible. Me uskomme Pyhän Hengen vapauteen tilaisuuksissa. Kaikki on mahdollista. Amen. Amen. You know what I ask Marco? Tiedättekö mitä pyysin Markulta? I said, Marco, do you have bottles with oil? Mä sanoin, että onko sulla öljypulloja? If we pray for the sick, we pray for the sick. Jos me rukoilemme sairasten puolella, niin me rukoillaan. Amen. Amen. Then also tonight I am very blessed to have one of our staff in Germany with us and his wife. Ja meillä on myöskin mukana itse asiassa Saksasta yksi pariskunta. Come Benjamin. Benjamin. He is actually from Russian descent. Hän on itse asiassa alun perin kotoisin Venäjältä. But he is a German. Mutta hän on saksalainen nyt. Wow, good evening. Wow, hyvää iltaa teille. I don't speak Finnish. En puhu suomea. But I speak German, Russian and English. Mutta mä puhun kyllä saksaa, venäjää ja englantia. And my wife and myself, we will be at the book table. Vaimoni kanssa olemme tuolla kirjapöydällä. And I want to encourage you to pass by. Ja rohkaisenkin teitä tulemaan tervehtimään meitä. And I hope in three languages we can help you out with your questions. Ja ehkäpä kolmella eri kielellä voidaan auttaa sinua kysymyksissäsi. So we have different products. Meillä on erilaisia tuotteita. And I want to really encourage you to come by and look at the books that we have. Todella rohkaisen teitä katselemaan niitä kirjoja, mitä meillä on. There is a prayer school that was recorded in Joensuu. Täällä on rukouskoulu, joka äänitettiin Joensuussa. And you can buy it with a CD and it's really really good. Voit ostaa sen yhdessä CD:n kanssa, se on hyvä. I've done it in German, in the German language already twice. I've run through the prayer school. Ja me ollaan itse käynyt jo kahteen kertaan saksan kielellä tämä rukouskoulu läpi. And it's in Finnish language. Ja totta kai tämähän on suomen kielellä. We have also Finnish books from Suzette and Gail. Meillä on myöskin suomen kielelle käännettyjä Suzetten ja Gailin kirjoja. The one is about prayer. Yksi on rukouksesta. From Suzette, and the other book is from Gail. It's about the secrets of living with God. Toinen on siis Suzetten kirja, toinen on Gailin kirja siitä salaisuudesta, millä lailla elää Jumalan kanssa. And there's so many other products that I won't tell you about because we don't have time. On monia muitakin tuotteita, joita nyt ajan säästämiseksi kerro. But you can just come. My name is Benjamin. My wife, her name is Virginia. Mun nimeni on Benjamin, vaimoni on Virginia. Voitte tulla. And we'd love to see you there. Olisi kiva nähdä teitä siellä. And one more thing, we have bookmarks. Meillä on myöskin tämmöisiä kirjamerkkejä. Printed in the Finnish language, they're fresh printed. No ihan tuoreesti painettuna suomenkielisiä. And if you come, you get one for free. Ja kun tulet, niin saat yhden semmoisen ilmatteeksi. Thank you. Kiitoksia. Thank you, thank you, thank you, thank you. All right, I don't want to take too much time. En liian paljon halua tähän käyttää aikaa. We are here for the word of the Lord. Me olemme täällä Herran sanaan tähden. But I want to show you a very short clip. Kuitenkin haluan näyttää teille lyhyen videoklipin. Now people, you have to put up with me until Sunday. Ystävät rakkaat, teidän pitää nyt sietää mua ihan sunnuntaihin asti. So you better get used to me. Joten ihan parasta tottua siihen. Amen. Amen. Come on, amen. Sano nyt amen. You are way too quiet for my taste. Te olette pikkasen liian hiljaisia. Come on, say amen. Sanokaa nyt oikein kunnolla suomekilla kova aamen. Yeah, you too. You are way too quiet for my taste. No niin, nyt yhdessä yksi kun nyt. Amen! All right.
I am working a lot in Indonesia. Teen paljon työtä Indonesiassa. And I'm going to show you a short clip of just a little bit of the work we do there. Ja näytän pikku klipin työstä, jota siellä teemme. The work is very, very versatile. Se on hyvin laaja se työ. I work very much in Papua. Teen hyvin paljon työtä Papualla. But please don't mix it up with Papua New Guinea. Älkää sekoittako kuitenkaan sitä Papua Uuteen-Guineaan. Papua New Guinea is a Christian nation. Papua Uusi-Guinea on kristillinen maa. I am in Papua Indonesia. Mä olen siellä Papuan Indonesian puolella. It's under the Muslim government. Se on siis muslimihallinnon alla. And that's where we are working. Ja siellä me työtä teemme. I have to say thank you to our government there as well, although it's a Muslim government. Mun täytyy kyllä kiittää sitä hallitusta, vaikka se muslimihallitus onkin. They do give us freedom to still do the work of the Lord as well. He antavat meille vapauden tehdä Herran työtä. So what you will see there? Mitä näette tässä klipissä? Is when God sent me in there. On kun Jumala lähetti minut sinne. I had nothing. Mulla ei ollut mitään. I had a scripture. Mulla oli Raamattu, Raamattu ja kirjoitukset, ja sitten yksi työntekijä, and Gail that prayed for me. Ja Gail, joka rukoili puolestani. That was it. Ja siinäpä se. We walk in there without any supporters. Me kävelimme sinne, menimme siis ilman tukea. But when the Spirit of the Lord sent you, God is also able to take care of you. Mutta kun Jumalan henki lähettää sinut, hän myös pitää huolta sinusta. Come on, say amen. Sano vaan amen. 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 And that's what happened there. Ja se tapahtui siellä. Eventually we went right through the country. Lopulta menimme läpi sen maan. We had big crusades. Meillä oli suuria kokoussarjoja. Our crusades were 54,000 people in a meeting, 28,000, 30,000. 40,000, 28,000, 40,000 kokouksissa. But we saw we are not really changing the land. Mutta me näimme, että me oikeastaan muuta maata. So no matter how much we did these big crusades, it did not change the land. Vaikka kuinka oli näitä suuria kokoussarjoja, niin se ei maata muuttanut. So I believe in big crusades, don't misunderstand me. Kyllä minä uskon kokoussarjojen tärkeyteen, älkää väärinkäsittäkö. And then I started prayer schools. Ja sitten mä aloitin rukouskoulut. Mr. Soundman, I need to hear my interpreter here, please. I don't hear you half. If I could have you. Saako vielä tänne lavalle tehoon niin, että hän kuulee tulkinkin äänen monitorista. And then we did these massive prayer schools. Sitten meillä oli 14,000 intercessors. Me koulutimme 14,000 rukoilijaa näillä rukouskouluissa. But we still saw we are not impacting the land. Mutta vieläkin me näimme, että me emme niin kuin saa vaikutusta maahan. And then we started a center. Ja sitten me aloitimme tämmöisen keskuksen. And we start training and discipling the people. Aloitimme kouluttamisen, opetuslapseuttamisen. And we bring them in and we train them and we send them back and we bring them in. Me toimme heidät sisään, koulutimme ja lähetimme. Toimme sisään, koulutimme ja lähetimme. And then one day. Ja yhtenä päivänä. At one of the fences there stood 5 children. Ja yhden kerran sitten. 5 children. Tuli ihminen, jolla oli 5 lasta. And I said to my coworker, go and talk to them. Ja minä sanoin työntekijälleni, että mene ja juttele näiden 5 lasten kanssa. Ask them to come. Ja pyydä heitä tulemaan. You know what they said? Tiedättekö mitä he sanoi? No. He sanoi ei. They said we can't come here. This is your world. This is too elegant for us. We cannot come in here. Emme voi tulla tänne. Tämä on teidän maailmanne, he sanoivat, nuo lapset. That's our center. Se oli siis kyseessä meidän keskuksemme. Right there I decided I will change that. Ja juuri silloin päätin siinä hetkessä, että me muutamme and tämän. And we started with 5 children. Me aloitimme siis 5 lapsen kanssa. Now, nyt, by the grace of God, Jumalan armosta, since 2017, nyt 2017 jälkeen. Until now, this year in March. Tänä vuoteen maaliskuuhun mennessä. With COVID, 2 years COVID that we couldn't do too much. Siihen sisältyi tuo 2 vuotta COVIDia, jolloin emme voineet paljon tehdä. From 5 children. 5 lapsesta. By God's grace. Jumalan armon kautta. We impacted 46,000 children. Me vaikutimme 46,000 lapseen. Come on, clap for Jesus. Annetaan vaan taputukset Jeesukselle. Finland, you can clap better for Jesus than that. Kyllä te voitte vielä enemmän antaa aplodia, wow, Jeesukselle. Halleluja. We reach 46,000 children. Me saavutimme 46,000 lasta. We teach them in mathematics. Opetimme heille matematiikkaa. Reading. Lukemista. Writing. Kirjoittamista. English. Englantia. And the Bible. Ja Raamattua. Amen. Amen. Why? Miksi? Because there is so much illiteracy there. Koska on niin paljon illiteracy, they cannot read, they cannot write. Ah niin, siellä on siis lukutaidottomuutta niin paljon. So the Lord helped us.
Joten Herra auttoi meitä. And our teams go out every day. Ja nyt tiimit menevät joka päivä ulos. And now once a week they are coming into our center. We have children everywhere. We have 250 people once a week running all over that center. Meillä on 250 ihmistä, jotka huolehtii nyt siitä keskuksesta. Siellä on valtava määrä ihmisiä. And now we started with the mountains. Ja nyt me olemme aloittaneet vuorilla työn. Hallelujah. Hallelujah. Four wheel drives over the mountains. Nelipyörävedoilla autoilla sinne vuorille. Because the children of the mountains needs the gospel of Jesus Christ. Koska vuorilla olevat lapset tarvitsevat Jeesuksen Kristuksen evankeliumia. Amen. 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 So I'm just going to stop there and going to say to you. Joten tähän pysähdyn ja ainoastaan sanon teille. What you see here. Mitä tässä näette? Is you see us with our youth work. Te näette siellä nuorisotyömme. We reach children. Saavutamme siis lapsia. From about 3 years old. Ihan 3-vuotiaasta ylöspäin. Until about 14, I say 14 in the children's ministry. Siellä 14 ikävuoteen asti lastentyössä. Then we reach the youth. Ja sitten saavutamme nuoret. And we impact the youth. Ja vaikutamme nuoriin. Because that's the leaders of tomorrow. Sillä hehän ovat huomisen johtajia. And then from there. Ja siitä. We reach the leaders. Saavutamme nuo johtajat. Start training the leaders. Ja opetamme johtajia. And so we reach all levels of ages. Ja me saavutamme kaikki eri ikäryhmät. And then I saw. Ja sitten näin. Not enough, we don't change the land. Että emme me muuta maata. I'm a preacher. Olen saarnaaja. I'm a doctor in theology. Mulla on kyllä tuo tohtorin arvo teologiassa. I am not a farmer. Mutta mä en ole mikään maanviljelijä. I know nothing about growing pigs and growing plants. Mä en tiedä mitään kasvuston kasvattamisesta tai sikojen hoitamisesta. But that's what we are doing now. Mutta sitäkin me teemme siellä nyt. We started training farmers. Me aloitimme kouluttamaan farmareita, maanviljelijöitä. We teach the people how to work their land and how to worship Jesus and how to work their land. Me opetimme heitä palvomaan Jeesusta ja myöskin kuinka työstää maata. And we walk into universities and we say you need to learn how to serve Jesus and how to use your land. Ja me menemme yliopistoihin, opetamme heille Jeesuksesta ja sanomme, että teidän pitää opettaa myöskin, kuinka työstää maata. Enjoy the short video. Nauttikaa tästä lyhyestä videon pätkästä. You are maybe you stand here with me? Okay. Sound? Saako siihen ääni? Lastentyö. Nuorisotyö. Tohtori Susan the Hattingin palvelutyö. Tässä on se rakkaus Lampapua keskus. Manokvari 2023. Siinä on se rakkauskeskus. Love Papua That's Center. The Love Papua Center you see there. Tämä on se keskus. Jeesus kutsui heidät, sallikaa lasten, kutsui heidät tyköön, sanoi, sallikaa lasten tulla minun tyköön. Älkääkä kieltäkö sillä sen kaltaista, no taivasten valtakunta. Lasten työ. We're going to schools there. Me menemme kouluihin siellä. Olemme saavuttaneet 83 651 yhden ohjelman kautta. That's the areas all over Manokwari we reach with the gospel Tässä, children. Siellä oli eri alueita lueteltuna sillä alueella, isommalla alueella. So we are training Sunday school teachers at the same time. Pyhäkouluopettajia koulutetaan. And schools. Ja kouluja. Tässä on jouluinen kokous. That is the second center. Tässä on toinen keskus. More into the mountains. Se on enemmän siellä vuorilla. We just built that to train the mountain people. Me rakensimme tämän, että voimme kouluttaa vuoristokansaa. Because for the mountain people it's very difficult to come into the city. Niitä on hyvin vaikea tulla kaupunkeihin. There's always food. Aina on ruokaa tarjolla. Always. Aina. We just started reaching to the children in the mountain from the mountain area. Me olemme siis juuri aloittaneet tämän työn siellä vuoristoalueella. The children from the city has more possibilities, but the children from the mountain don't have all these opportunities. Kaupungilla lapsilla on enemmän mahdollisuuksia kuin näillä vuoristolapsilla.
We preach in the schools because that way we get to reach the youth that we would not get in normal meetings. Me mennään kouluihin ja siellä saarataan nuorille, joita emme saavuta tavallisissa kokouksissa. Siis Eurooppa, Indonesia. Crusades, could be training, could be teaching, could be healing meetings, could be anything. Kaikenlaista kokousta, kokoussarja, rukouskokouksia, evankeliointikokouksia, kaikenlaisia tilaisuuksia. We bring in the youth because there's very little for the youth in Papua. Papualla on hyvin vähän nuorille mitään ohjelmaa, niin me tuomme heille sitä ohjelmaa. Lots of drugs. Lot of smoking glue. Paljon huumeita ja liiman haistelua. And a lot of Jesus. Ja paljon Jeesusta. That's in the prisons. I have got a very strong ministry into the prisons. Vankiloissa meillä on voimakas työ. It's time to teach them how to use the land. On aika opettaa heitä, kuinka työstää maata ja käyttää sitä hyväkseen. During COVID time, we trained 1,000 farmers. COVIDin aikana me koulutimme 1,000 maanviljelijää. I am one of the only women that are allowed, foreigners that's allowed to preach to the academy. Mä olen ainoa ulkomaalainen nainen, joka saa tuohon akatemiassa saarnata. To the police. Poliisille, siis poliisiakatemiassa. Remember, it's a Muslim nation, yeah. Muistakaa, että kyseessä on muslimimaa. Hallelujah. Hallelujah. Would you please stand? Voisitteko vielä nousta seisomaan? From tomorrow night on, I will ask the worship team to remain here until I ask him to go and sit down. Huomisillasta lähtien mä pyytäisin, että ylistysryhmä on aina täällä niin kauan aikaa, kun mä pyydän sitä poistumaan. Okay, would you raise your hands, please? Nostatteko kädet ylös? Now, I know not all of you might not speak in tongues or anything like that. That's perfectly fine. Tiedän kyllä, että kaikki eivät puhu kielillä ja se on ihan ok, kaikki hyvä. But I want everybody. Mutta haluan, että jokainen. Just for a few seconds. Ihan muutaman sekunnin. Come, let's pray in the spirit. Rukoilla hengessä. You pray in your language, you pray in Finnish, you pray in whatever you want to pray, but come on, let's pray. Omalla kielelläsi rukoile tai kielillä, kuinka vaan, mutta kaikki rukoilla yhdessä ääneen. Wherever you are, watching us. Wherever you are. Katsot tätä. Wherever you watch us by TV. Missä TV-kautta katsot. Wherever you watch us now on YouTube. Taikka YouTubella katsot. Wherever you watch us on Facebook. Missä ikinä Facebookin kautta. I address your spirit. Mä puhun sun hengellesi. I call you to be there and to be part in the spirit. Mä kutsun sun olemaan osa hengessä tätä. Come on. Let the spirit of the Lord flow. Oh, spirit of the Lord. Herran henki. Let your Holy Spirit flow in this place. Herran henki virrat. Touch them where they watch, oh God. Kosketa heitä, jokaista. Let the Spirit of the Lord touch us tonight. Johtakoon ja koskettakoon Jumalan henki meitä. Come on. Excuse me, you can take your seats. Olkaa hyvät ja istutukaa vain, olkaa hyvät. All right. So Holy Spirit, in the name of Jesus. Pyhä Henki Jeesuksen nimessä. Let the Spirit of the Lord speak to the people tonight. Herran henki puhukoon ihmisille tänä iltana. We commit this meeting into your hands, O God. Annamme tämän tilaisuuden käsiisi, Lord, like Jumala. Lord, always we say you have all the right to do whatever Herra, you want to niin kuin aina sanomme, sulla on kaikki oikeus tehdä kaiken mitä haluat. And we know that you are the God that's the healer, the deliverer, the one who touch our heart. Tiedämme, että olet sellainen Jumala, joka parannat, vapautat ja kosketat sydämiä. So Spirit of God, I pray that you do what you do, which is touching hearts and changing lives. Ja pyhänkin rukoilen sinua, tee se, minkä teet, eli kosketa ihmisten elämää. And in humility, Lord,
Ja sinussa, Herra. We pray that you help us to communicate to your people the word of God tonight. Auta meitä kommunikoimaan Jumalan sano kansalle. In Jesus name. Jeesuksen nimessä. Do I break every yoke from the beginning. Mä murran jokaisen ikeen ihan alusta asti. In Jesus name. Jeesuksen nimessä. Do I set them free tonight. Vapautan heidät tänä iltana. To hear the word of the Lord. Kuulemaan Herran sana. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. And amen. Amen. I'm going to tell you what's going to happen tonight. Kerro mitä nyt tehdään. I have a message from the Lord. Mulla on sana Herralta. But actually I can't wait for tomorrow night. Enkä, ja tuskin jaksan huomisiltaa odottaa. Tomorrow night I believe the Holy Spirit gave us something very very powerful about the cross you might never have heard before like that. Mä uskon että huomisiltaa varten Pyhä on antanut jotakin rististä jota et ole koskaan kuullut kenties. And I expect the Holy Spirit to heal tomorrow night here and to touch people's lives. Minä odotan, että Pyhänkin parantaa huomisiltana ja koskettaa ihmisten people, elämää. That might sound radical to you. Tämä saattaa kuulostaa sinulta radikaalilta. But I flew from Papua to be at this conference. Mutta mä lensin sieltä Papualta ollakseni tässä konferenssissa. That means I spent many, many hours in an airplane. Se tarkoittaa, että mä olen tuntikausia ollut lentokoneessa. To get specially to this conference. Että erityisesti pääsen tähän konferenssiin. That means se tarkoittaa, I'm here for you. Olen täällä. Sinua varten. I don't care if we pray until 12 o'clock at night. Eikä mä välitä siitä vaikka rukoiltaas kello 12 yöllä. I don't care. Ei se ole mitään väliä if minulle. We spend hours here praying for people. Vaikka ollaan tässä tuntikausia rukoilla it ihmisten is your puolesta. Time. Nyt on sinun aikasi. We are here to serve you. Ja me ollaan täällä palvellaksemme sinua. Amen. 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 Come on, turn to the person next to you and say you are blessed. Käänny oikein vielä kerran siihen naapurin puoleen ja sano, sinä olet siunattu. Come on, come on, come on, come on, come on. Te, I'm watching you on the front row. Joo, mä katselin tästä eturiviä, sanotteko tekin. I'm watching you on the front row. Joo, mä katselin teitä eturivissä. All right, let's okay. Come to the word of God. Käydään Jumalan sanaan. I'd like us to go tonight to a message the Lord lay on my heart for tonight. Sorry, you are you okay there? Do you have enough? No, I'm okay. You're right there. I would like to read from 1 Kings chapter 17. Luetaan ensimmäinen kuningasten kirja luku 17. First Kings chapter 17. Ensimmäinen kuningasten kirja luku 17. And Juha can read because of time. Ja Juha voi lukea. And we read from verse 1 to verse 9. Luetaan sieltä jakeet 1-9. Dispeläinen Elia, eräs Gileadiin asettuneita siirtolaisia, sanoi Ahabille, niin totta kuin Herra Israelin Jumala elää, jonka edessä minä seison, näinä vuosina ei tule kastetta eikä sadetta muutoin kuin minun sanani kautta. Ja hänelle tuli tämä Herran sana. Mene pois täältä ja käänny itäänpäin ja kätkeydy Keritin purolle, joka on Jordanin itäpuolella. Sinä saat juoda purosta ja minä olen käskenyt kaarneiden elättää sinua siellä. Niin hän meni ja teki Herran sanan mukaan. Hän meni ja asettui Keritin purolle, joka on Jordanin itäpuolella. Ja kaarneet toivat hänelle leipää ja lihaa aamuin sekä leipää ja lihaa illoin ja hän joi purosta. Mutta jonkin ajan kuluttua puro kuivui, koska siinä maassa ei ollut satanut. Ja hänelle tuli tämä Herran sana, nouse ja mene Sarpatiin, joka on Siidonin aluetta ja asetus sinne. Katso, minä olen käskenyt leskivaimon elättää sinua siellä. Amen. Amen. Here we see a very, very interesting story. Tässä on tosi mielenkiintoinen tarina. Here is Elijah. Tässä on Elia. Elijah is the voice of God to Israel at that time. Elia oli Jumalan ääni Israelille tuohon aikaan. He is the most powerful prophet and everybody look at him as the voice of God at that time. Hän oli mitä voimallisin Jumalan ihminen ja ihmiset katsovat häneen Jumalan äänenä silloin. And now we see a very interesting scenario here. We see something very interesting here. Ja tässä me nähdään tosi mielenkiintoinen näkymä. You know people. Tiedättekö? I haven't come as a preacher. Mä en ole tullut tänne saarnaajana. So don't put me in that category. Älä laita mua siis siihen kategoriaan. I have come as a woman who loves this land. Mä olen tullut tänne naisena, joka rakastaa tätä maata. We have crossed Finland in many places already. Me ollaan oltu eri puolilla Suomea jo monta kertaa. Because we believe in the calling of God of Finland. Koska me uskomme Jumalan kutsuun Suomen yllä.
Amen. Amen. Many people ask me, why don't you give the same time to Sweden or to Norway what you give to Finland? Monet kyselee, että miksi et anna samaa aikaa Norjalle tai Ruotsille, minkä annat Suomelle? I've always believed that the Finnish people has a call for revival. Mä oon aina uskonut, että suomalaisilla, Suomen kansalla on kutsu herätykseen. I always believed it. Mä oon aina uskonut sen. And let me tell you something else. Ja voin sanoa muutakin. So don't put me into the category of a normal speaker. I'm not a guest here. I'm a person who loves this place, moved in this place and believe in this land. Mä älkää laittako mua siihen saarna kategoriaan, vaan mä oon sellainen nainen, joka rakastan tätä paikkaa, rakastan tätä paikkakuntaa. Ottakaa mut sellaisena. For that very reason, I'm not going to speak to you as a guest. I'm speaking to you from my heart, from my spirit, because I believe we need breakthrough. Mä puhun teille sydämestäni, koska mä uskon, että me tarvitaan läpimurtoa. En ole siis vieras. Because I believe. Koska uskon. We need breakthrough. Me tarvitsemme läpimurron. So that's what I'm going to speak about. Ja tästä aion puhua. Amen. Amen. And every meeting as we are going that direction in like almost like a follow up on one another. Ja jokainen ilta me mennään aivan niin kuin seuraavaa iltaa läpimurtoa. And everybody talk about breakthrough and they all talk about the fire of God and it's almost like the in sync to preach about. Ja jokainen niin kuin puhuu läpimurrosta ja Jumalan tulesta ja odotetaan, että tämä on niin kuin hyvä kutittava aihe. But after 47 years in full-time work, let me talk to you a little bit about breakthrough tonight. Mutta nyt kun olen ollut 47 vuotta valtakunnan työstä, niin haluan sanoa muutaman sanan nyt sulle läpimurrosta. You see this we only show you some small clips. Me näytimme sulle ainoastaan muutamia pikkuklippejä sieltä Indonesian puolelta Papualta. We didn't even show you the tumors that disappeared. We didn't even show you that. Emme edes näyttäneet niitä sairasten parantumisia ja kasvien häviämisiä ja niin edelleen. And everybody says, oh, we want it in Finland. Ja jokainen sanoo, oh, me halutaan sitä Suomeen. Why does it happen in those nations and not in Finland? Miksi se tapahtuu noissa maissa, mutta ei Suomen maassa? I rebuke that in Jesus' name. Tätä minä nuhtelen Jeesuksen nimessä. Because it's the same Holy Spirit, it's the same Jesus, it's the same blood. Sillä on sama pyhä henki, sama Jeesus ja sama veri. Amen. Come on, say amen. Sano vaan amen. Say to your neighbor, hey, she's talking to you. Sano oikein naapurille, että kato suset, että puhuu sulle. Amen. Amen. There is no difference in Jesus Christ. Ei Jeesuksessa Kristuksessa ole eroavaisuutta. But sometimes before we come to the breakthrough. Mutta joskus ennen kuin tulemme läpimurtoon. Before we actually see such a flow as we want to have. Ja juuri ennen kuin näemme sellaisen virtauksen, jonka haluaisimme nähdä. Now come on Finland, can I preach it straight? Saanko sanoa nyt ihan suoraan? Only nothing from the front row. Ei kuulunut mitään tästä eturivistä. I always says the Finnish people, you can say it as it is and they can handle it. Mä aina sanon, että suomalaisille voi sanoa niin kuin se on ja he pystyy käsittelemään sen. Amen. Amen. That's how I know the Finnish people. Tällä tavalla mä tunnen suomalaiset. You can preach it straight. You don't need to be tried to be careful. You can say it as the Holy Spirit wants to say it. Sä voit sanoa sen suoraan. Ihan niin kuin ei tarvitse mennä kiertää kaartaa, vaan voit sanoa sen suoraan. And the Finnish people can handle it. Ja suomalaiset kyllä kestää sen ja pystyy käsittelemään sen. Amen. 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 Do you promise to love me till the end of the week? Lupaatteko nyt rakastaa mua ihan sunnuntaihin asti? Even if I preach it straight. Vaikka saarnaan nyt ihan suorasukaisesti. Promise. Lupaus, lupaatteko? Now you see here, sometimes we all want, oh we want revival, oh we want the breakthrough. Me sanotaan nice monta kertaa, me halutaan läpimurto, me halutaan herätys, olkoon se siististi ja kivasti. And you leaders that are watching me right now on YouTube or in Facebook, this message is for you. Ja te johtajat, jotka olette siellä nettin ääressä, Facebookin ääressä, tämä sanoma on teille. And you that are watching me on TV, better hear tonight very careful about revival in Finland. Ja te, jotka katsotte Usko TV:n kautta, niin parasta kuunnella, mitä herätys Suomeen edellyttää. Because we talk about revival and we want revival and we say, oh, if we can just have it as it was in the past. Me puhutaan herätyksestä ja toivotaan herätyksestä ja sanotaan, että voi kun me saataisiin sellainen, mikä oli ennen. But I want to tell you tonight. Mutta sanonpa teille tänään. We have no right to take the past as the measure stick of what God wants to do for the future. Ei meillä ole oikeutta ottaa menneisyydestä mittaa tulevaisuuden herätyksille.
Let me say it one more time. Sanopa sen uudestaan. We have no right. Meillä ei ole oikeutta. It's not biblical. Ei se ole raamatullista. It's not according to the Holy Spirit. Ei se ole Pyhän Hengen mukaista. To take what happened in the past. Ottaa se, mikä menneisyydessä tapahtui. As the standard. Standardiksi. Of what God wants to do in the future. Sille, mitä Jumala haluaa tulevaisuudessa because tehdä. God says, koska Jumala sanoo. Behold, I do a new thing. Katso, minä teen uuden asian. Then the past. Se, mikä on mennyttä, cannot be. Ei se voi olla. It's not allowed to be. Ei sen sallita the olla. The measure of what God wants to do in the future. Ei se voi olla menneisyysmittana, mitä Jumala tulevaisuudessa haluaa tehdä. Amen. Amen. The Finnish people are here. I hear them. Joo, nyt mä kuulen suomalaisten ääntä. I like it. Ja tykkään siitä. Amen. Amen. Now, let's see what God was doing here. Katsotaanpa, mitä Jumala tässä teki. My subject tonight is let it rain. Mun aiheeni on satakoon. When I saw the subject, I burst out laughing. Kun mä näin tämän otsakkeen, niin mä purskahin nauruun. Why? Miksi? Because before we're gonna get to the rain, we're first gonna get to the fire. Sillä ennen kuin tullaan sateeseen, niin me tullaan tuleen. They are quiet. You hear that? Kaikki on ihan hiljaa. Right. Okay. Let's see what God was doing here. Katsotaanpa, mitä Jumala tässä teki. Here God was actually confronting the false god Baal through Elijah. Tässä Jumala itse asiassa kohtaa suoraan vaan tuon epäjumala Baalin Elian kautta. My brothers and my sisters. Veljet ja sisaret. Let me tell you out of 47 years of experience in 68 nations. 68 maata, 47 vuotta kokemusta, sillä haluan sanoa sulle we nyt jotain. We all want the fire. Me haluamme kaikki we tulen. We all want revival. Herätyksen kaikki me haluamme. But we never preach about how God has to prepare his servants for revival. Mutta me emme koskaan saarna siitä, kuinka Jumalan on hoidettava palvelijansa herätystä varten. And that's exactly what we see here. Ja tässä me nähdään se, kuinka palvelijaa käsitellään. The most powerful man in Israel. Voimakkain mies Israelissa. The prophet of the Lord. Herran profeetta. The one who was seen as the voice of God. Joka nähtiin Jumalan äänenä. Had to be changed by God to prepare him for the fire. Hänet täytyi muuttaa, että häntä olisi valmis tuleen. God did not have to change the people. God had to change Elijah first. Jumalan ei tarvinnut muuttaa kansaa, hänen tarvi muuttaa Elia ensin. And we always say, oh, the revival. When it comes, it's going to go to the schools and it's going to the community. Oh, God, change the people. Me aina ajatellaan, että oi, herätys, se menee kouluihin, se menee kaupunkiin, se menee ihmisiin. Oi, Jumalana herätys. Change the people. Muuta ihmiset. And God says, I first change you. Ja Jumala sanoo, minä muutan sinut ensin. Before we can change the people. Ennen kuin voidaan muuttaa ihmiset. That's exactly what happened here. Juuri tämä tapahtui tässä. Here God spoke through Elijah. God gave him a word. Jumala puhui Elian kautta ja antoi hänelle sanan. And God said to him. Jumala sanoi hänelle. Go and challenge Ahab. Mene ja haasta Ahab. We see that Elijah challenged Ahab and says, there will be no rain except at my word. Ja me nähdään, kuinka Elia sanoo Ahabille, ei tule kastetta eikä sadetta muutoin kuin minun sanani kautta. Now I look at those young people that's sitting up there. Mä katson teitä nuoria, jotka istutte siellä ylhäällä. You see, I'm working with young people. Mä teen työtä nuorten kanssa. I might be a grandma, but I like young people. Mä saatan olla mummo, mutta mä tykkään nuorista. Don't you dare calling me a grandma, is it clear? Älkääkä kutsuko mua isoäidiksi tai mummuksi, onko selvä? With 68 you are allowed to call me grandma. Mä oon 68-vuotias. Now. Nyt. When we look at the young people. Kun me katsomme nuoria. And I talk to you up there now. I see many of you up sitting up there. Mä näen teitä monia nuoria siellä istumassa ylempänä. The Bible says. Raamattu sanoo. Eyes have not seen and ears have not heard of the things that God will do for those that believe him. Mitä silmä ei ole nähnyt eikä korva ei ole kuullut, minkä Jumala on tekevä niille, jotka uskovat. That means that every new generation flow with the key that God gives to that generation. Don't you try to copy the past. Tarkoittaa, että jokaiselle sukupolvelle Jumala antaa oman avaimen omalle sukupolvelleen, eikä sitä oteta sieltä menneisyyden sukupolvilta. Say it again. Se tarkoittaa. Don't you try to copy the past. Älä kopioi menneisyyttä. The past is not your standard.
Menneisyys ei ole sinun nyt hetken standardisi. The new thing God wants to do is your standard. Jumala haluaa tehdä uuden asian ja se on sun standardisi. Amen. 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 And we see that God gives every new generation a key. Ja Jumala antoi jokaiselle sukupolvelle avaimen. Me voidaan nähdä se. When I started in Papua, there was never a center. Kun mä menin sinne Papualle ja aloitin työn, ei ollut olemassa tällaista keskusta. There never was such a center in the country. Ei siellä maassa ollut tällaista keskusta. And everybody said you will never make it. Ja mulle sanottiin, että sä koskaan siinä onnistu. Even my own spiritual father, Reinhard Bonnke, said to say, what are you doing? Jopa mun hengellinen isäni Reinhard Bonnke sanoi mulle, että mitä ihmettä Susette teet? He said, Susette, I don't agree that you go to Papua. Mä en ole samaa mieltä kanssasi, kun sä meet sinne Papualle, hän sanoi. I said, Reinhard, I have never opposed you, but why not? Mä en ole Reinhard koskaan sua vastustanut, mutta miksi en me voisi mennä? He said, Susette, you are filling stadiums in the world. What are you doing in the jungle in Papua? Kato nyt, kun sä täytät stadioneita maailmalla, mitä sä siellä Papuan viidakoissa teet? I said, Reinhard. Mä sanoin, Reinhard. I rather speak to 500 Papuan people in the mountain that has never heard the gospel. Mä mieluummin puhun 500 vuoriston ihmiselle, jotka ei koskaan kuullut evankeliumia. That you go to a stadium with 10,000 people that heard the gospel 10 times. Ja kuin, että menen 10,000 hengen ihmisen kanssa stadionille, jotka on kuullut evankeliumia monta kertaa. Amen! Amen! End of discussion. Loppukeskustelu siihen. After that he was my best supporter. Sen jälkeen hän oli mun paras tukini. Here we see that we want revival for Israel because Israel was very backslidden at that time. Nyt me näemme, että tässä haluttiin herätystä Israelille, kun se oli hyvin takaisin luisunut, epäuskoinen, luopiotilassa. We see a witch is sitting right at the table of the king. Ja me nähdään, kuinka noita istuu kuninkaan pöydässä. An occultic witch was sitting at the table of the king and killing the Lord's servants. Okkultistinen noita istui kuninkaan pöydässä ja tappoi Jumalan palvelijoita. We see that Jezebel found her way to the table of the king. Me nähdään, kuinka Iisabel löysi tiensä kuninkaan pöytään. And we see that she was a, when you study it, you see that she was a princess of tyrant Baal-Melchet, which was the god of worship. Ja kun sä sitä tutkit hänen elämänsä, niin sä huomaat, että hän on tämän Baalin kuningaspapin tytär. And she was Baalin palvojan. She was a witch. Hän oli siis noita. And she was there and she was taking the whole nation into false worship. Ja hän otti mukaansa kokonaisen kansan väärään epäjumalan palvontaan. And we see that Jezebel actually came from Lebanon, which is today known as Lebanon. Ja me nähdään, että Iisabel tuli itse asiassa siitä maanosasta, joka on nykyisin Libanon. Now listen. Kuunnelkaa. Why did God tell Elijah to close the rain? Miksi Elialle Jumala sanoi sulje sade? Come on, Finland. Minkä takia hän sanoi? You're clever. Sanokaa nyt suomalaiset. You're smart. Te olette fiksuja. They say the Finnish people has the best education in all of Europe. Niinhän sanotaan, että suomalaisilla on paras koulutuskin. So. Läpi Euroopan. Let me challenge you. Nyt mä haastan teitä. Why did God command Elijah to command the clouds not to rain? Why? Miksi Jumala käski Eliaa käskemään, että sade ei tule? Let me see why. Because. Koska. Because Baal was the god of nature. Koska Baal oli luonnon jumala, epäjumala. He was seen as the god who control nature. Hän nähtiin sellaisena jumalana, joka kontrolloi luontoa. That's why they threw their babies in the fire for him. Sen takia lapsia, vauvoja heitettiin tuleen Baalia varten. Now the real god of nature was confronting the false god of nature. Todellinen luoja jumala oli nyt kohtaamassa taistelussa tämän epäjumalan. God was confronting and showing Israel who is the true god of nature. Siellä oli yhteen törmäys, että kuka todella on luomakunnan luoja ja Jumala. And he commanded Elijah to close the clouds. Ja hän käski Eliaa sulje pilvet. I've only seen that twice in my life. Olen vain kaksi kertaa elämässäni nähnyt tämän. Where God confronted nature. Jossa Jumala kohtaa luonnon. The first one was through Reinhard Bonnke's meetings in Africa. Ensimmäinen oli Reinhard Bonnken kokouksissa Afrikassa. Witch doctors came to Reinhard and said to him, you see that tree? All the spirits has the power there and we will chase you out here. Noita tohtorit tuli Reinhardin luokse ja sanoi, että näetkö ton puun? Kaikki nuo
pahat henget on siellä puussa ja me ajetaan sut pois täältä. That night my spiritual daddy Reinhard Bonke, he took that microphone. Sinä iltana mun hengellinen isäni Reinhard Bonke otti mikrofonin käteensä. I love it. Mä oikein rakastan tätä. He said his way, Reinhard's way. Hän sanoi sillä omalla Reinhardin tyylillä. Hallelujah. And that moment. Sinä hetkenä. It was like lightning that hit that tree. Aivan niin kuin salama olisi osunut siihen puuhun. The whole tree split open. Se koko puu meni kahtia. Lightning when there was no clouds. Vaikka ei ollut mitään pilviä. The witch doctors came running giving their lives to Jesus. Ja noita tohtorit juosten tuli antamaan elämänsä Jeesukselle. The God of nature was confronting nature. Tuo luoja Jumala kohtasi tuon epäjumalan. Come on, say amen. Sano vaan amen. The second time I saw it. Toinen kerta kun näin sen. Was it one of my own crusades? Se oli mun omissa kokoussarjoissani. Gail will remember it. We were in Palankaraja. Me oltiin Palankrajassa, Gailkin muistaa sen. Do you know what? Tiedättekö mitä? I mean, I'm just a woman. Mä oon vaan nainen. Amen. Don't you ever underestimate the woman with Jesus. Mutta älkää aliarvoko naista Jeesuksen kanssa. And so we were just having our crusade. Meillä oli siis se crusade siellä. And then the witch doctor sent me a message. Can you believe it? Ja voitteko uskoa, noita tohtori lähettää mulle sanoman. And they sent me this letter. Ja lähettivät kirjeen. Palankaraja belongs to the sea god and we will rain you out here. Palankaraja kuuluu meren jumalalle ja me ajamme sut pois täältä. Just like that. Ihan tolla lailla noin. Amen. I got the letter. Mä sain sen kirjeen. My interpreter translated it. Tulkki käänsi sen. Palankaraja belongs to the sea god. Palankaraja kuuluu meren jumalalle. And we will rain you out. Ja me ajetaan sut täältä pois. Me hallitaan. I said, I take the challenge. Mä sanoin, mä otan tämän haasteen vastaan. I sent them a message back. Mä lähetin heille sanoman takaisin. I said, my Bible says the earth is the Lord's and the fullness thereof. Mä sanoin, mun raamattuni sanoo, Herran on maa ja kaikki mitä siinä on. Palankaraja belongs to Jesus. Palankaraja kuuluu Jeesukselle. Everybody heard about it. Kaikki kuulivat tästä. First night. Ensimmäisenä iltana. We had the crusade. Meillä on se kokoussarja tai no kokous. No problem. Ei ongelmia. 54,000 people. 54 000 ihmistä tuli. Second night. Toinen ilta. No problem. Ei ongelmia. Third night. Kolmas ilta. People, I have never seen a storm like that. En ole ikinä nähnyt sellaista myrskyä. I look at my interpreter. Mä katsoin tulkkiini. I look at the clouds. Katsoin pilviä. I hear the witch doctor say we will rain you out. Ja mä kuulen, kuinka ne noitatohtorit sanoo, että me niinku sateella hallitaan ja ajetaan sut pois. We went to the crusade. Me mentiin siihen kokoukseen. But my spirit is like a lioness in a cage. Mutta mun henkeni on niinku naaras leijona häkissä. God, Jumala, auta mua. And the people, they were not even listening to the message. Eivät ihmiset edes kuunnelleet sitä sanomaa. He koko ajan puhelivat keskenään ja osoittivat sinne taivaalle, kun merenjumala muka. And then it started raining. Ja sitten alkoi sataa. It started pouring. Valtava sade. And the Holy Spirit spoke to me. Ja pyhänkin puhui mulle. He says, take the microphone and command the clouds to hold the rain. Ota mikki ja käske noiden pilvien pidättää sade. Grab the microphone. Mä otin mikin. I say in Jesus name I command you clouds to hold the rain now. Mä sanoin, Jeesuksen nimessä pilvet käsken teitä pidättämään sateen nyt. I never done it before. Koskaan en ollut tehnyt tätä. I've never done it afterwards. Enkä sen jälkeenkään. Just that one time. Yhden ainoan kerran. Instantly it was like a blanket over us. Ja heti tuli niinku semmonen peitto meidän Yay! Ylle. Come on, say amen. Sano vaan amen. Clap for Jesus, come on. Taputukset Jeesukselle, Jeesukselle. We had a wonderful crusade. Meidän täytyy hoitaa se crusade. I preach, I made the altar call. Saarnasin, oli alttari kutsu, rukoilin sairasten around puolesta. Around the stadium it was pouring with rain. Ja siellä stadionin ulkopuolella ympäriinsä satoi. In the stadium, stadionilla. Not one drop. Ei yhtä tippaa vettä. Because we serve a powerful God. Sillä me palvelemme voimallista Jumalaa. Come on, say amen. Sano vaan amen.
That was exactly what God was doing here with Elijah. Juuri tätä Jumala teki Elian kanssa. God was confronting Jezebel and Baal, the god of nature, with the real God. Jumala oli kohtaamassa tätä epäjumala Baalia, tätä epäjumala luontojumalaa todellisena jumalana. Now. Nyt. Elijah did what God told him to do. Elia tekee mitä Jumala käski. Now the introduction is over. How many of you are ready for the sermon? No niin, nyt on tää alkuosa lohi. Kuinka paljon olette valmiit saarnaan? You ready for the sermon? Ootteko valmis saarna sanomaan? Come on, wave at me if you are ready. Heiluta, jos oot valmis. Are you ready? Ootko valmis? Finland, are you ready? Suomi, ootko valmis? Now God confronted Baal, and now God needs to prepare his servant for fire. Jumala siinä kohtaa yksi yhteen, törmää oikein Baaliin, ja nyt hän valmistaa palvelijansa tuleen. And what did God say to him? Mitä Jumala sanoo hänelle? Go to the brook Kirdish and drink from water, and I commanded ravens to feed you. Mene sinne Keritin purolle ja mä käsken kaarneitten ruokkia sinua. What? Stop. Pysäytäänpä tähän. Stop. What did you say, God? Mitä sanoit Jumala? What? Stop. You are stop. Nyt pysäytä. What did God say? Mitä Jumala sanoi? Go to Kirdish. Mene Keritin purolle. I commanded ravens to feed you. Mä käsken kaarneitten syöttää sinua. Stop! Pysähdy. God, did you not say in Leviticus chapter 11, verse 13 and 15 that ravens are an unclean animal and they're not allowed to eat from it? Etkö sinä Jumala itse sano kolmannessa Mooseksen kirjan luvussa 11, että kaarneet on saastaisia lintuja? So how can God go against his own law? Miten Jumala voi nyt käydä vastoin omaa lakiansa? Ah, Finland, now we start preaching. No niin, Suomi, nyt aletaan saarnaa. Now we start talking to you. Nyt aletaan puhua. Because God Almighty, Jumala kaikkivaltias, commanded Elijah, käski Eliaa, and God commanded ravens to feed him. Ja Jumala käski kaarneitten ruokkia Elia. Ravens are unclean animals. Kaarneet on epäpyhiä, epäpuhtaita there lintuja. There is no servant of God in Israel at that time that would eat from an unclean animal. Ei ollut yhtään palvelijaa Israelissa silloin, joka olisi syönyt epäpuhtaita lintuja. List of all Elijah. Vähiten Elia. Because Pastor Jaku, if they know that he ate from ravens, they could stone him to death. Sillä jos he tietäisivät, Pastori Jaakko, että jos Elia on syönyt kaarneita, niin se voidaan kivittää. But God said, I commanded ravens. Jumala sanoi, mä käskin kaarneita. Wait, stop. Say, stop. Do you remember Peter's reaction when God said to him, Peter, kill and eat? Muistatko Pietarin reaktion, kun Jumala sanoi, teurasta ja syö? In the book of Acts. Apostolien tekojen 10. luku. God, I've never eaten an unclean thing. Ei, koskaan ei ole minun suuhun tullut mitään epäpyhää. God said, Peter, kill and eat. Jumala sanoi, Pietari, teurasta ja syö. What was God doing with Elijah? Mitä Jumala teki Elian kanssa? The greatest man of God in Israel had to learn that God can use anything for revival. Jumalan miehen, suurimman Jumalan miehen Israelissa täytyi oppia, että Jumala voi käyttää ketä tahansa herätyksen välikappaleena. Come on, say amen. Sano vaan amen. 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 Elijah, if I want to change things, then don't you hold on to your religious ways. Elia, jos mä haluan muuttaa asioita, älä sinä roiku kiinni uskonnollisissa asioissa. Elijah, Elia, if you really want fire, jos todella haluat tulen, if you really want to see the God of nature dealing with the God of the false God, jos sä todella haluat luoja Jumalan käsittelevän valhe epäjumalia, then the first thing I need to do, ensimmäinen asia silloin, mikä minun on tehtävä, I need to send you to a place where sometimes you are alone. Sun täytyy nyt mun lähettää paikkaa, jossa joskus olet kokonaan yksin. How many of you have felt you are alone? Kuinka monet olette tunteneet olevanne kokonaan yksin? How many of you have felt you pray and it feels to you don't get through? Kuinka moni kokee, että mä oon rukoillut, mutta ei mene läpi? Yeah.
And God take a woman that traveled 68 nations. Ja Jumala ottaa naisen, joka on matkustanut 68 maassa. And he sent her to the end of the earth. Ja lähettää hänet maan ääriin. To a nation. Kansaan. That doesn't even understand one word English. Joka ei osaa yhtään sanaa englantia. And I'm sometimes weeks and weeks and weeks the only foreigner among them. Ja useita viikkoja ainoana ulkomaalaisena heidän keskellä. Elijah. Elia. I send you to the brook Kerdes to learn. Mä lähetän sut Keritin purolle oppimaan. And don't you say to the ravens that I give a command. If I command unclean things and things to change, don't you hold on to your religious ways. Ja jos mä käsken kaarneita tuomaan sulle ruokaa, niin älä sinä pidä kiinni niissä uskonnollisista tavoistasi. That's the biggest problem with revival. Tää on suurin ongelma herätyksissä. This is how it has to be, and that is how it has to be, and that's how it was in the past, and that's what we have to do, and God never said that that's how it's going to be. Näin se pitää olla, kun se näin olikin, ja näin se pitää olla, mutta kun Jumala ei koskaan sanonut, että se näin olla pitää. I told you I'm going to preach it straight. Mähän sanon, että mä saarnaan suorasukaisesti tänään. Amen. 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 And God had to prepare me. Jumalan piti valmistaa minua. And God needed to prepare Elijah. Ja Jumalan piti valmistaa Eliaa. So Elijah. Elia. You eat from those ravens. Sinä syöt noitten kaarneitten kautta. But God, your own rule says we are not allowed to eat from these birds. Mutta kun sun omat sääntösi sanoo, että näitten lintujen kautta ei syödä. Yes. Joo. That's what the law of Moses said. Niinhän Mooseksen laki sanoi. But if you want revival. Mutta jos haluat herätyksen. You want the fire. Tulen. Let God be God. Olkoon Jumala Jumala. Let God do what he wants to do when he wants to do it. Tehköön Jumala mitä haluaa tehdä ja tehköön sen. Even if you don't understand. Vaikka et edes ymmärtäisi. Yeah, clap for Jesus, go ahead. Taputetaan Jeesukselle, halleluja. It was simple. Yksinkertaista. Eat or starve. Syö tai näänny nälkää. God had to deal with Elijah's own restrictions in his own spirit. Jumalan täytyy käsitellä Elian omia rajoitteutuneisuutta hänen hengessään. And sometimes. Joskus. We want the fire, we want revival. Haluamme tulen, herätyksen. But sometimes God has to change us before he changes the people. Mutta joskus Jumalan täytyy meidät muuttaa, että hän voi kansan muuttaa. God took me to the ends of the earth for Papua. Jumala otti mut ja vei tonne maan ääriin Papualle. He takes me to the mountains. Vie sinne vuorille. This highly educated registered nurse and doctor in theology is sleeping on the floor. Ja tämä tohtori ja korkeasti koulutettu ja sairaanhoitaja nukkuu lattialla. And you know, I tell you about Moscona. Jos mä kerron teille Moscoonasta. God had to change me. Jumalan täytyy muuttaa minut. I want God to change Papua. Mä halusin Jumalan muuttavan Papuan. But God had to change me. Mutta Jumalan täytyy muuttaa minut. He had to send me to the ends of the earth to learn about God's ways. Hänen täytyy lähettää mut maan ääriin oppiakseni Jumalan teistä. What do you mean, Sister Suzette? Mitä sä oikein tarkoitat, Suzette? Simple. Yksinkertaista. I'm a missionary for 47 years. Mä, joka olen ollut lähetyssaaren 47 vuotta. Traveled the nations. Matkustanut eri maissa. Saw millions to Jesus. Olen nähnyt miljoonien tulevan Jeesuksen But luo. I had to learn about Suzette. Mun täytyy oppia jotakin Suzetesta. And God's ways. Ja Jumalan teistä. And when I fall on my face and says, "Help me, Lord, help me!" Ja mä siellä seurasin uskoon ja sanoin, Herra, auta minua. Oh, give me a man like a Patrick of the great revival in Ireland. Not Ireland, Pensacola. Antakaa mulle sellainen herätys kuin Pensacolassa. A trained pastor. Siellä oli koulutettu pastori. A man of God. Jumalan mies. That lie on the front row in the middle of the night of his church and say, "There's got to be more, Lord. There's got to be more." Keskellä yötä hän on siellä seurakunnan tyhjässä tilassa ja huutaa, "Täytyy olla enemmän, täytyy olla enemmän." For one year. Yhden vuoden ajan. For a year and a half. Puolitoista vuotta. For 2 years. 2 vuotta. People criticizing him.
Kaikki ihmiset kritisoi John Kilpatrickia. There's got to be more. Jumala täytyy olla enemmän. And then the revival came. Ja sitten herätys tuli. And God take a woman like Suzette Hutton. Ja sitten Jumala ottaa naisen niin kuin Suzetten. Who's an experienced missionary. Joka on kokenut lähetyssaarnaaja. Who traveled 18 years with Reinhard Bonnke. Matkusti 18 vuotta Reinhard Bonnken kanssa. And years through Voice in the City. Ja sitten vuosikausia Voice in the Cityn kanssa. And God take me to a place called Moscona. Ja Jumala vie mut paikkaan nimeltä Moscona. There was a knock on our gate. A knock. Siellä oli koputti joku meidän portilla. And in front of us stood men who had very little on. Ja siinä meidän edessämme seisoi miehiä, joilla oli tuskin vaatteita päällä ollenkaan. That was very clear that they were tribal people. Oli hyvin selvää, että he oli heimo kansaa. And they had very little clothing on. Hyvin vähän vaatteita. And they said, we want the mother. We want the mother. He sanoi, me halutaan äiti. I said, I'm the mother. Mä sanoin, mä olen äiti. They said, we, you have to go back with us. Sun täytyy palata meidän kanssa. They said, we walk 3 days through the slum in the jungle to find you. Me kävelimme 3 päivää viidakon läpi löytääksemme sinut. 58 years ago. 58 vuotta sitten. We lived in trees. Me elimme puissa. We were cannibals. Me oltiin kannibaaleja. He says, and then the missionary came. Ja sitten lähetyssaarnaaja tuli. And they told us about Jesus. Ja he kertoivat meille Jeesuksesta. And then they left. Ja sitten he lähti. We didn't know how to continue. Emme me tienneet kuinka jatkaa. And then we heard about you. Sitten me kuultiin sinusta. He said, our tribe has taken their last money and sent us. Meidän heimomme otti viimeiset rahat ja lähetti meidät niillä rahoilla. We've got that all on video. We can show it to you. Meillä on kaikki se videolla, voitaisiin näyttääkin sen. They said, you go back with us. Sun täytyy tulla meidän kanssamme. I cannot go back with you. Mä sanoin, mä voi tulla teidän kanssanne. I cannot walk through the jungle with you. En mä voi kävellä viidakon läpi kanssanne. And then one man stood up. Sitten yksi nousi miehistä. He said, mother, hän sanoi, äiti, if you don't go back with us, we will be killed. Jos et sinä palaa meidän kanssamme, meidät tapetaan. Because our tribe will kill us. Sillä heimomme tappaa meidät. God. What do I do? Mä ajattelin, että mitä mä teen? I cannot go back with him. En mä voi mennä heidän kanssaan. I had this operation on my right leg. I cannot walk. Mulla through oli the jungle. Leikkaus oikeassa jalassa. En mä voinut kävellä viidakon läpi. What do I do, Holy Spirit, help? Mitä mä teen, pyhänkin auta? Feed the raven, Suzette. Kaarneet, Suzette. I sent the ravens. Mä oon lähettänyt kaarneet. Don't you minimize what I want to use. Älä sinä minimoi sitä, mitä minä haluan käyttää. God, I don't know how. Mutta kun Jumala, mä en tiedä kuinka. And then one got up. Ja sitten yksi miehistä nousi seisomaan. Mother, äiti, in our tribe, heimossamme, if we have success, jos me onnistumme ja menestymme, we have to kill a pig. Meidän täytyy tappaa sika. We have to tie the pig onto our arms. Meidän täytyy kaivaa sitä ihan käsiin. We have to enter into the tribe like that, then they know we had success. Meidän täytyy sillä tavalla mennä sinne heimon keskelle, he tietää, että me onnistuimme. Eat from the raven, Suzette. Syö reive, noilta kaarneilta. God, I don't know how. Jumala, mä en tiedä kuinka. Suddenly the Holy Spirit gave me wisdom. Yhtäkkiä Pyhä Henki toi viisauden. Thank you, Holy Spirit. Kiitos, Pyhä Henki. I said. Sanoin. Tie me to your arms like you tie that pig. Sitokaa mun käteeni niin kuin te sidotte sen sijaan. They start tying me to them. Ja tällä tavalla he alkoi sitoa itseänsä minuun. I said to my cameraman, take photos. Mä sanoin kameramiehelle, ota kuvia. Tie me, tie me, tie me. Nyt, sitokaa. Now they called me many things, but they never called me a pig until that day. Mua on sanottu monilla sanoilla, mutta ei koskaan tuohon päivään mennessä sanalla sika. And then we took photos. Ja sitten. And we laminate them. Laminate them, make it so that the water can't get to it. Yeah, which you did what? On what? The photos. Ja me laitettiin ne niin valokuviin sitten laminaatti niin, että ne kastuivat. And I sent them back to their tribe. Ja mä lähetin ne heidän mukanaan sinne heimon luo. And heimon luo. Go and tell your tribe, the mother say, when she can find an iron bird, she comes, because they didn't know what's a helicopter. Ja sanokaa sille kansalle, että kun äiti löytää rautaisen linnun, niin hän tulee, kun he eivät tienneet, mikä helikopteri tai lentokone on. They went back to their tribe. Ja he menivät sen kuvan kanssa sitten heimonsa luo. Tribe accepted those photos because they saw me. Ja heimo hyväksyi nuo valokuvat, koska he näki mut siinä. 9 months later. 9 kuukautta myöhemmin. I found a helicopter. Mä löysin helikopterin. I was so excited. Mä olin niin innoissani. I said, I don't care what I pay. I don't care. Bring that helicopter. Mä en välitä, mitä se maksaa. Tuokaa se helikopteri. We flew to Moscona. Ja me lennettiin Moscoonaan. I
and my team, we flew to first a tiny little airport, and then from there the helicopter picked us up and took us to the mountains because there's no other way to reach Muskona. Me mentiin ensin sinne lentokoneella pikku lentokentälle ja sieltä sitten edelleen sinne vuorille. When I got to the helicopter, kun mä pääsin siihen helikopteriin, it was my team, oli tiimi mukana, I, ja minä, and a pig, ja sika. What is this pig doing here? Mitä se sika siinä teki? It's going with us. Se matkusti meidän kanssa. I said, that pig goes into the same helicopter than me. Tuo sika, possu, menee samaan helikopteriin mun kanssa. Yes. Kyllä. What is the pig for? Mitä varten se possu oli? Oh, for breakfast. Aamiaista varten. Oh Lord. Herra. I don't even like pig food. Mä en edes tykkää sikaruuasta. Although last night I ate here in Seinäjoki, I ate pig meat, but I don't like pig meat. Eilen kyllä tosi täällä Seinäjoella söin sikaa, mutta mä en yleensä kyllä tykkää siitä. We were up in the mountains. Olimme siellä ylhäällä vuorilla. We slept on the floor. Nukuimme lattialla. We had a crusade. Meillä oli kokoussarja. People came from the mountains, other mountains. Ihmiset tuli sieltä vuorilta. I don't want to talk about the toilets. En halua puhua edes niistä vessoista. It's not healthy for you. Se ei ole teille terveellistä. Better not tell you. Not tell them what it's like. En halua kertoa minkälaista se we on. We had pig meat for breakfast. Ja meillä oli se sika ja possu aamiaiseksi. For lunch. Ja lounaaksi. For evening meal. Ja iltaruuaksi. For breakfast. Ja aamiaiseksi. Lounaaksi. Evening meal. Ja iltaruuaksi. Ja aamiainen. Lounaas. Days. 4 päivää. I said, God, when is the pig finish? Mä sanoin, Jumala, milloin tää possu on syöty? And I have to pray for the meat. Ja mun täytyy rukoilla aina lihan puolesta. God, if you can bless the pig one more time, go ahead, amen. Jos sä voit siunata vielä kerran tämän sijaan, niin siunaa, amen. When we were finished for 1 week. Kun oli viikko mennyt. Wow, I was so happy we were going back to Manokwari. Kaikki oli tyytyväisiä ja mennään takaisin Manipuriin. I just want a shower. Mä vaan halusin suihkun. I just want one shower, just a hot shower. The hot shower, please. Mä vaan sanoin, että saisiko kuuman suihkun. I sat in the little helicopter, I was so happy. Mä olin niin onnellinen siinä pikkuhelikopterissa. And the pilot says. Ja pilotti sanoi. Alappa rukoilemaan. We are in a storm. Me ollaan nyt myrskyssä. I can't get out of the clouds. En mä pääse eroon näistä pilvistä. I tried under the clouds, I tried over the clouds. Mä yritin alta, yläpuolelta pilviä, ne ei onnistu. How I turn, we can't get out of the storm. Vaikka mihinkä käännyn, emme pääse ulos tästä myrskystä. Then I saw that this helicopter was shaking like a leaf. Silloin mä huomasin, että sehän vapisee kuin haavan lehti se kone. Believe me. Usko. Then you don't line up 5 people here and say pray. Silloin sä et vaan laita niinku 5 ihmistä riviin ja sanot rukoile. You don't pray hallelujah. Siellä ei silloin rukoilla hallelujah. Bless the Lord of my soul. Siunattu Herra. Let the glory of the Lord come. Jumalan kirkkaus tulkoon. You pray. Silloin sä rukoile. SOS help. SOS apua. Amen. Amen. And then he said, look at the fuel. Ja sitten mä sanoin, että katso sitä polttoainemittaria. We don't have enough fuel. Meillä on tarpeeksi polttoainetta. We want revival. Me haluamme herätyksen. We want change. Muutoksen. But God has to change us. Mutta Jumalan täytyy meidät muuttaa. I didn't expect to sleep on the floor. En mä odottanut nukkuvani lattialla. But I want revival. Mutta haluaisin herätyksen. I want upward to be changed. Mä haluan, että ihmisten elämä muuttuu. But am I prepared to pay the price? Mutta olenko valmis maksamaan hinnan siitä? You want revival? Haluatko herätyksen? But are you prepared to pay the price and be in the prayer meetings? Mutta oletko valmis maksamaan hinnan ja olla rukouskokouksissa? When last did you fast and pray and hit the front row on your face in the night and say, there's got to be more? Milloin viimeksi paastosit, tulit tuohon eturiviin, heittäydyt kasvollesi maahan ja sanoit, Jumala on oltava enemmän? But we want revival. Jos haluat herätyksen. Use me, oh God, use me, oh really? Jumala, käytä minua! Niinkö todella? I sent the ravens. Mä lähetin kaarneet. And we had to make an emergency landing. Ja me tehtiin hätälasku. We didn't know where we were. Emme tienneet, missä olimme. We were in the jungle of Papua. Olimme Papua viidakoissa. We don't know where we are. En tiennyt, missä olimme.
We saw a little riverbed. Ja me nähtiin semmoinen pikku joenpätkä. Land there. Mä sanoin, laskeudu tuohon. And when he came out, he said, oh, there's a little village, let's go there. Ja hän sanoi, kun me laskeudutte, tuolla on pikku kylä, mennään sinne. We landed. Laskeuduimme. We did not know where we were. Me emme tienneet, missä olimme. We didn't know what kind of people we're landing in. Emme tienneet, minkälaisia ne ihmiset oli. We just know we are landing in a jungle. Me tiedettiin vaan, että viidakkoon laskeuduttiin. The people came running from everywhere. Ihmiset tuli juosta joka puolelta. They heard the blades from the helicopter. Ne kuuli sen helikopterin äänen. They came running to the helicopter. Tulivat juosta helikopterin luo. I grew up with five brothers. Mä oon kasvanut viiden veljen keskellä. I knew we have to get them away from the helicopter or they will pull the helicopter apart. Mä sanoin, että meidän täytyy saada ne pois helikopterin luota, muuten ne repii sen. I said, team, we have to jump. Mä sanoin tiimille, meidän täytyy hypätä. Nobody moved. Kukaan ei liikkunut. I knew I have to jump first. Mä tiesin, mun täytyy hypätä ensin. I pushed that door open and I pushed the people away. Mä avasin sen oven ja työnsin ihmiset ulos. Because they already start pulling onto the steels of the helicopter. Kun ne alkoi jo vetämään sitä rautaa siitä helikopterista. And I jumped out of the helicopter and I ran. Ja mä hyppäsin ulos helikopterista ja juoksin. I'm tall. Mä olen suuri kokoinen. I'm blond. Ja mä olen vaalea. You can't miss me. Ei mua, niinku se, mut mä näyn kyllä. I run, you see me clear. Kun mä juoksen, niin kaikki näkee sen. I ran with all my power. Kaikella voimallani juoksin. I ran to a little building that was standing there. Mä juoksin pikku rakennukseen siellä. I ran upstairs. Yläkertaan. Three little stairs like that. Kolme pikku rappusta. When I ran, all ran after me. Kun mä juoksin, niin kaikki juoksi mun perässä. I pulled them away from the helicopter. Mä vedin ne pois sieltä helikopterin luota. My coworker said. Kanssamatkaajat sanoo. Mom, I can understand them. Äiti, mä... I understand. Minä ymmärrän heitä. I understand their dialect. Mä ymmärrän heidän murretta. They will understand Bahasa Indonesia. He ymmärtää tätä Indonesia. Mom, you are here. Äiti, sä oot täällä. I am here. Mä olen täällä. Let's preach. Saarnataan. I said, let's preach. Mä sanoin, joo, saarnataan. I start preaching about Jesus. Aloin saarnaamaan Jeesuksesta. I preach Reinhard's sermon. Mä saarnasin Reinhardin sanoman. The minus and the cross. Miinuksesta plussaa. I preach with all my heart. Kaikesta sydämestäni saarnasin. I preach the people were coming running out of the bush. Mä saarnasin ihmisille, jotka tuli sieltä pensaikosta eteen. We didn't know where we were. Emme tienneet, missä olemme. In the meantime, they contacted Gail. Sillä aikaa he otti yhteyttä Gailiin. They said to Gail. Gailille sanoivat. The helicopter disappeared from the radar. Helikopteri hävisi tuosta tutkasta. The helicopter went down. Se on pudonnut. Everybody thought we were dead. Kaikki luuli, että me ollaan kuollut. Meantime we have a crusade. Mutta siinä hetkessä meillä oli kokous käynnissä. Feed the ravens. Ruoki kaarneita. Amen. Come on, say amen. Amen. Amen, people. Amen, I start preaching. Saarnasin. We start praying for the sick. Rukoilimme sairasten puolesta. Gail was praying. Keilkin rukoili. God, if Suzette is lying under a tree and she's still alive, please send an angel. Meantime, I'm having a crusade. Gail rukoili, että Herra, jos siellä vielä Suzette on hengissä, niin anna enkeleitä hänelle. Ja sillä aikaa mulla oli kokous menossa. Amen. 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 What did I learn? Mitä opin? Trust God. Trust God. Luota Jumalaa. Trust God. Luota Jumalaa. Trust God. Luota Jumalaa. Mitä opin? Don't do it the way you think it's gonna be, Suzette. Älä tee sitä niin kuin sä ajattelet sen olevan, Suzette. We preach to these people. Saarnasimille noille. We pray for the sick. Rukoilimme sairasten puolesta. The pilot came running. Pilotti tuli juosten. He says, I know where we are. I got the satellite phone. Mä tiedän, missä me ollaan. Mä sain satelliittiyhteyden. When I say three. Kun mä sanon kolme, run for the helicopter. Juoskaa helikopterille. Because we don't know how the people will respond. Koska emme tienneet, mitä ihmiset suhtautuu. I said to the team. Mä sanoin tiimille. Run. Juoskaa. Two, run. Yksi, kaksi, kolme, nyt. They run. He juoksi. And the people realized what was happening. Ihmiset tajusivat, mitä on tapahtumassa. They grabbed our clothes. Ottivat kiinni meidän vaatteista. They almost teared off us. Melkein repivät meidät. They said, don't go. He sanoivat, älkää menkö. Please don't go. Älkää menkö. We pray 6 years that God would send somebody. 6 vuotta me rukoilimme, että Jumala jonkun lähettäisi. Our storm. Our storm. Meidän myrskymme. Was the answer of their prayer. Oli rukousvastaus heille. And you might be in a storm. Sä voit olla myrskyssä. Things might not work out the way you think.
Asiat ei ehkä suju niin kuin ajattelet. It might not go as nice and as sweet as you expect. Ei ehkä niin mukavasti ja pehmeästi kuin ajattelet ja odotat. The breakthrough did not come the way you thought it should be. Läpimurto ei tullutkaan niin kuin ajattelit sen tulevan. You don't see the signs and miracles the way you think it should be. Et näe ihmeitä ja merkkejä niin kuin ajattelet niiden olevan. God is preparing you for the fire. Jumala valmistaa sinua tulta varten. Come on, say amen. Sano vaan amen. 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 But that fire is not going to look like the past. Mutta se tuli ei näytä samanlaiselta kuin ennen. And that fire is not going to look the way you are used to it. Eikä näytä siltä, mihinkä olet tottunut. And it's not going to be the way you expected. Don't you dare taking the past as the standard of the future. Älä ikinä ota menneisyydestä standardia tulevaisuudelle. And we got back at that helicopter. Palasimme helikopteriin. We got back into Manikwari. Manikwariin palasimme. And 2 weeks later. 2 viikkoa myöhemmin. A man came from that village where we landed. Tuli mies sieltä kylästä, jonne olimme laskeutuneet. To tell us how many people got healed that day. Ja hän tuli kertomaan, kuinka moni parantui sinä päivänä. Because God is God. Koska Jumala on Jumala. What did I learn? Mitä opin? God, your storm might be the answer of somebody else's prayer. Sinun myrskysi voi olla jollekulle rukousvastaus. What did I learn? Mitä opin? If they tie you like a pig and that's the way God brings the revival, then that's God how God's going to do it. Jos sinut sidotaan niin kuin sika sidotaan, jos se on se tapa, jolla Jumala tuo herätyksen, niin olkoon niin. If you have to pick the pig meat every day and that's what God gives you, then that's what you take. Jos Jumala antaa sulle possuruokaa joka päivä aamusta iltaan, niin ota se. Se on But se tapa. God tells you to come and pray here 9 o'clock in the morning every day, then that's what you do. Jos Jumala käskee sun tulemaan rukoilemaan joka aamu kello 9, niin tee se. Stop putting God in your box of revival the way you think. Lakkaa laittamasta Jumalaa siihen omaan boksiisi, että herätys tulee tällä tavoin. Back to Elijah. Takaisin Eliaan. And once Elijah learned his lesson, I'm almost finished. When Elijah learned his lesson. Mä oon melkein lopettanut, kun Elia oppi tuon läksynsä. Don't you criticize what God used, Elijah? Älä kritisoi Elia sitä, mitä Jumala käyttää. God might use what you don't expect. Jumala saattaa käyttää sitä ja sellaista, jota sinä et odota. Like now in Frankfurt, God used the prostitutes. Ja niin kuin nyt Frankfurtissa Jumala käytti yhtä ilotyttöä. That's where God is sending Gail. Ja Jumala lähetti Gailin sinne. Or the young people. Tai nuoria. That's where God is sending the Benjamin. Jumala lähettää Benjaminin sinne. Or for me. Taikka minua. Up in the mountains. Mä oon siellä vuorilla. Four-wheel drives. Siellä nelipyörä vetolla autolla. Scary roads. Pelottavia teitä. Why? Miksi? I've learned to take God out of the box. Mä oon oppinut ottamaan Jumalan pois siitä laatikosta. Elia. You finally learned to eat from the ravens. Vihdoinkin opit syömään kaarneilta. Right, my boy, time for lesson number two. Aivan oikein, poika. Nyt on aika oppia läksy numero 2. Now Elijah had to learn the most difficult lesson ever. Nyt Elian piti oppia kaikkein vaikein läksy koskaan. Elijah. Elia, you go and live with a Gentile. Mene nyt elämään pakanan kanssa. Whoa! Whoa! Never. En ikinä. Remember Peter's reaction? Muistathan Pietarin reaktion. When Cornelius called him? Kun Cornelius kutsui hänet. Remember the disciples' reaction? Muista opetuslasten reagointi. How can you go into the house of a Gentile? Miten sinä olet voinut mennä pakanoitten ruokailemaan pakanoitten kanssa? The greatest prophet. Suurin profeetta. Go and stay in the house of a widow and that a Gentile never. Mene sen leskivaimon, joka on pakana, hänen huoneeseensa en ikinä. Elijah. Elia. Don't you tell me how to bring the revival. Älä sinä kerro minulle, kuinka herätys tuodaan. Don't you tell me what the box should look like. Älä sinä minulle kerro, miltä laatikon näyttää pitäisi. Don't you tell me what should happen, Elijah. Älä sinä kerro minulle, mitä tapahtua pitäisi, Elia. Elijah knew to obey.
Elian täytyi toteaa. Why did God send him there to that widow? Why? Miksi Jumala lähetti hänet sen leskivaimon luo? Miksi? Did God send him because God wanted to save that widow? No. Kun Jumala halusi pelastaa sen leskivaimonko? Ei. Might have been part of it. Se on osa sitä kyllä. Ah, listen. Mutta nyt kuuntele. That's where Jezebel came from. Sieltähän Iisabel oli tullut. Elijah. Elia. You go and deal with the stronghold before you get to the fire. Mene ja käsittele sitä linnaketta, Elia, ennen kuin käsittelet tulta. How many times did you pray? Kuinka monta kertaa olet rukoillut? And you feel like that everything is closed. Sä tunnet, että kaikki on suljettu. How many times did you pray and there's no breakthrough? Kuinka monta kertaa olet rukoillut, eikä ole mitään läpimurtoa? How many times did God send you somewhere to pray and you didn't even know why you pray in the night alone? Ja montako kertaa Jumala on lähettänyt sut jonnekin rukoilemaan, etkä edes tiedä miksi? You from the Ukraine, you are here, you don't even know why. You think it's the war. Maybe God has a plan, a complete different plan. Te ukrainalaiset, jotka olette tulleet tänne, ehkä se on sodan syytä, vai onko Jumalalla when suunnitelma? Last, Marco, when last did you people come here on the floor and cry through the night for revival and open the doors and say, come and cry out to God? When? Milloin viimeksi, Markku, te rukoilitte täällä ja tuli ihmisiä sinun kanssa tänne rukoilemaan ja huusitte Jumalaa läpi yön. Herätys, herätys. When last, you people, you know Finland, you had several revivals in your life. When last did you really fast and pray and say, there's got to be more? Milloin viimeksi todella paastosit ja rukoilit, kun Suomessa on ollut herätyksiä sanonut, täytyy olla enemmän? Oh, give us revival, oh God. God, change the people before you change the servants of God before you change the people. Oi Jumala, muuta palvelijat ensin ja sitten ihmiset. Come on, say amen. Sano vaan amen. And God had to change Suzette. Jumalan täytyy muuttaa Suzette. If you had to send it to Moscona. Hänet piti lähettää Moskonaan. Or you have to send me up in the mountains. Ja ylös vuorille. Or I come to the very end of myself. Kunnes tulin aivan oman itseni loppuun. I don't know how to go on. En mä tiedä kuinka. And I don't know how to continue with the work. Enkä tiedä kuinka jatkaa työtä. And I'm woman alone out there. Ja mä oon naisena yksin siellä. And we are in slippery roads and we are in high mountains and I say, God, I don't know. Liukkaalla teillä, ylhäällä vuorella, minä rukoilen Jumala, en tiedä kuinka. You see the reports? Sä näit nuo raportit. Let's talk what it takes to get those reports. Jutellaanpa siitä, mitä se edellyttää, että on tällaisia raportteja. Haluatko Suomeen herätyksen? How serious are you really? Kuinka vakavissa todella olen ja olet? I think the Finnish people are serious people. Minä uskon, että suomalaiset on vakavamielistä kansaa. Elijah! Elia! Don't you judge that woman, although she's a Gentile. Älä tuomitse sitä naista, Elia, vaikka se on pakana. I sent you there. Mä lähetin sut sinne. To go and deal with a stronghold. Että sä käsittelet sitä linnaketta siellä. Some of you are pensioners. Jotkut teistä olette eläkeläisiä. I'm also supposed to be a pensioner already. I'm 68. Mä oon 68. Mäkin on jo, munkin pitäisi olla jo eläkkeellä. I didn't have time to think about it yet. Ei ole vielä ollut aikaa ajatella sitä. Amen. Amen. But when last did you? You are pensioners. You are men and women that has the experience of God. When last did you fast and pray and cry out and say, God, give me Finland as revival or I die? Milloin viimeksi sinä eläkeläinen, jolla on aikaa, paastosit ja rukoilit ja sanoit, tarvitsemme herätyksen Suomeen? Help us, God. Auta meitä, Jumala. Let me tell you, this woman. Tämä nainen, who's an experienced evangelist, joka koki tuon evankelistan, an experienced preacher, tämä kokenut evankelista, missionary, kokenut lähetyssaarnaaja, come to the end of herself and says, I cannot see another piece of pig meat. Hän tuli itsensä loppuun ja sanoi, että mä en kestä enää yhtään sian ja possun palaa. And God says, ja Jumala sanoo, kill and eat. Teurasta that's ja syö. What I provide. Tämä minä annoin sinulle. And I go on my face, brother, and I go on my face, sister, and I repent and say, God, forgive me, ja God. Ja mä menin kasvolleni alas ja sanoin, Jumala, anna anteeksi, teen parannuksen. Help me. Auta minua.
I want to come to the close. Nyt haluan lopettaa. Elijah, I sent you there to deal with the stronghold of Jezebel. Elia, mä lähetin sut sinne käsittelemään sitä Iisebelin linnaketta. I send you to a place of prayer. Mä lähetin sut rukouksen paikkaan. Alone. Yksin. Fight that stronghold. Taistele sitä linnaketta vastaan, kun kukaan muu ei ymmärrä. Pull down. Vedä se alas. And when it was finished. Ja kun se oli loppuun tehty. Elijah. Elia. You are prepared. Nyt sut on valmistettu. Go and show yourself to Ahab. Mene ja näyttäydy Ahabille. And Elijah went and showed himself to Ahab. Ja Elia lähti ja näyttäytyi Ahabille. And everybody talk about the altar. Ja kaikki puhuu alttarista. Everybody wants the fire. Kaikki haluaa tulen. With all respect. Kaikella kunnioituksella. You Finnish people. Te suomalaiset. You are serious, honest people. Te olette vakavamielisiä, rehellisiä ihmisiä. I always say the Finnish people has backbone. Mä aina sanon, että suomalaisilla on selkärankaa. I always say the Finnish people are able to handle things. Ja mä aina sanon, että he pystyy käsittelemään asioita. I always say when the Finnish people make up their mind, they see it through. Ja kun suomalainen näkee jonkun maalin, hän menee siihen läpi. That's why I always respect Finland so much. Ja niin mä olen aina kunnioittanut Suomea. It's time to make up your mind for revival. On aika tehdä mielessä päätös herätyksen suhteen. I want to come to the close tonight. Nyt haluan lopetella tätä saarnaa. Once Elijah was ready. Kun Elia oli valmis. Sometimes we think we are ready. Joskus me ajatellaan itse, että olemme valmiit. I thought I knew all about mission work. Mä oon nähnyt sen, mä tiedän kaiken lähetystyöstä. God sent me to the ends of the earth. Kunnes Jumala lähetti mut sinne maan ääriin. And I saw I'm not prepared. Ja mä näin, että mä oon valmis. I have too many hang-ups in my own spirit. Mulla on hengessäni liian monta riippuvaisuutta ja semmoista asiaa, jotka riippuu siinä. And then God said it's time for the fire. Ja Jumala sanoi, on aika tulelle. Maybe Finland needs some fire again. Ehkäpä Suomi tarvitsee tulta jälleen. I say again. Sanonpa uudestaan. Maybe it's time we have the fire here again. Ehkäpä on tulelle aika jälleen. Maybe we need the fire again. Ehkäpä jälleen tarvitsemme tulta. Finland, you've got enough religion, you need fire. Suomi, sulla on tarpeeksi uskontoa, tarvitset tulen. Oh, let's look. Just one minute. Yksi minuutti katsotaan. Every time God brought revival, he brought it with a move of fire. Joka kerta, kun Jumala on tuonut herätyksen, hän on tuonut sen tulen kanssa. Let me just close with this. Tähän lopettelen. If we look right from Genesis right to Revelation, we see fire, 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 kun katsotaan ensimmäisestä Mooseksen kirjasta ilmestyskirjaa, me näemme siellä Raamatussa tuli. When God wanted to bring a covenant in Genesis chapter 15, God came by fire. Kun Jumala teki liiton Abrahamin kanssa, Genesis 15, tuli. When God wanted to restore the calling of Moses in Exodus 3, God came by fire. Toinen Mooseksen kirja luku 3, kun Jumala halusi käsitellä Moosesta, hän tuli tulessa, when pensaassa. When God wanted to talk to his people on Mount Sinai, he came by fire. Kun Jumala halusi puhutella kansansa Siinaalla, että hän tuli tulessa. When God wanted to deal with his people in 1 Kings 18, God came by fire. Ja kun Jumala halusi käsitellä kansansa 1 Kuningas 18, hän tuli tulessa. Jeremiah chapter 5 verse 14 says my word is a fire in your mouth. Jeremian kirja sanoo, että minun sanani on niin kuin tuli. Jesus says that they will baptize you with the Holy Spirit and fire. Jeesuksesta sanotaan, hän kastaa pyhällä hengellä ja tulella. You can go right through the Bible till the very end. Sä voit mennä ihan loppuun asti läpi Raamatun. Until his eyes are like fire. Kunnes tulet kohtaan, hänen silmänsä ovat niin kuin tulen liekin. Maybe we need fire again. Ehkäpä jälleen tarvitsemme tulta. Maybe you lost your fire in your prayer life. Ehkäpä olet menettänyt rukouksestasi tulen. When last did you fast with fire? Milloin viimeksi paastosit tulen kanssa? When last did you cry out before God with fire until the fire of the Holy Spirit consumes you? Milloin viimeksi rukoilit Jumalaa tulen kanssa, kunnes tuli kuluttaa sinut? Maybe we need fire. Ehkäpä tarvitsemme tulta. Oh, Finland has many prayer meetings. Suomessa on paljon rukouskokouksia. You listen to me on YouTube. Vielä YouTubessa kuunnelkaa. Facebook. Ja siellä Facebookin kautta. You listen to me by TV. Ja siellä Usko TV kautta. We've got meeting after meeting, we've got conference after conference, but do we have fire? Meillä on kokous kokouksen jälkeen, konferenssin jälkeen, mutta onko meillä tulta? Because
Because the Holy Spirit is fire and the fire is the Holy Spirit. Sillä Pyhä Henki on tuli ja tuli on Pyhä Henki. I close with this testimony. Mä lopettelen tähän todistukseen. I worked with Reinhard 18 years. Tein töitä Reinhard Bonken kanssa 18 vuotta. I was responsible for the prayer preparation. Ja mun vastuullani oli rukousvalmistelut. I prayed an average of 8 hours every day. Mä 8 tuntia päivittäin rukoilin. That was my prayer preparation, that was my preaching, that was everything together. Siinä oli mun rukousvalmistelut, saarnaaminen ja kaikki. And then, no matter how much I pray in tongues, no matter how many hours I pray, I sense something was wrong. Vaikka kuinka paljon rukoilin, niin mä tunsin, että jotakin on nyt pielessä. I didn't have that same cutting edge. Ei mulla ollut sitä terävää leikkuu, veitsen terää. I preach. Saarnasin. Miracles happen. Ihmeitä tapahtuu. But that sensitivity in the Holy Spirit, Marko, was not the same. Mutta se Pyhän Hengen terävyys, Pyhä Markku, ei ollut sama. That sharp. Se terävyys, semmoinen erottelukyky, se ilo was not the same. Ei ollut sama. And then I realized, sitten tajusin, my prayer life became a pattern. Mun rukouselämästäni oli tullut tapa. The spirit of religion was sitting over my prayer life. Uskonnollinen henki alkoi laskeutua rukouselämäni ylle. Rukoilin. Hour after hour. Tunti toisensa jälkeen. I fast one day a week. Paastosin yhden päivän viikossa. But it became a religion. Mutta siitä tuli uskonto. The fire was not there. The passion was not there. I did it because that's what we were all were doing. Tuli ei ollut siellä. Intohimo ei ollut siinä. Mä tein sen, koska kaikki teki sitä. And then one day. Sitten yhtenä päivänä. My brother. Was a conference like this. Oli tämän tyyppinen konferenssi. But there were many more. There were 6,000 people. Oli 6,000 ihmistä tosi läsnä. And a young man got up. Nuori mies tuli lavalle. And he said, sanoen, I have it against you that you lost your first love. Se minulla on sinua vastaan, että olet menettänyt ensimmäisen rakkauden. God, you cannot talk to me. Ei, Jumala, et sä mulle voi puhua. I'm a missionary. Mä oon lähetyssaarnaaja. My life belongs to you. Elämäni kuuluu sinulle. I'm preaching every single day. Mähän saarnaan joka päivä. I spend hours in the prayer room, hours, hours, hours. Tunteja, tunteja vietä rukouskambiossa. God, you cannot talk to me. Etkä sä, Jumala, mulle puhua. I am, after all, an elder in the church. Olenhan minä nyt vanhin sentään. I am the pastor. Olenhan minä sentään pastori. I am the leader. Olenhan minä tuo hengellinen johtaja. Niinkö todella? God. Jumala. I was one of the leaders in Siphen. Mä olin yksi johtajista Siphenissä. I preach all over the world. Saarnasin ympäri maailmaa. You can't talk to me. Etkä sä nyt minulle puhu. I pray 6 to 8 hours every day. 6 to 8 tuntia mä rukoilen päivittäin. And then he explained. Sitten hän selitti. And this is what he said. Ja näin hän sanoi. In Revelations. Ilmestyskirjassa, when it says, kun sanotaan, in chapter 2, I have it against you, tämä minulla on sinua vastaan, you lost your first love, että olet menettänyt ensimmäisen rakkautesi. It does not mean you are backslidden. Ei se tarkoita, että olet luopumustilassa. It does not mean you lost your love for Jesus. Ei tarkoita, että olet menettänyt rakkautesi Jeesukseen. This is what it means in the Greek. Se tarkoittaa kreikan kielellä seuraavaa. I have it against you that you shift focus. Mulla on se sinua vastaan, että sinä siirsit fokuksesi. That's what it means. Sitä se tarkoittaa. Juha is my focus. Nyt Juha on tässä fokuksena. I pray. Rukoilen. I fast. Paastoan. I prophesy. Profetoin. I talk. Puhun. I preach. Saarnaan. I move to him, he's my goal. Mä menen häntä kohti, hän on mun maali. But if you shift focus. Mutta jos sä siirrät fokusta. Then I preach. Saarnaan. I pray. Rukoilen. I teach. Mä opetan. I prophesy. Profetoin. But I shift focus and miss the target. Mä siirrän fokukseni ja ammun ohi maalin. Jesus is the target. Jeesus on maali. What take your time? Mikä ottaa aikasi? What is more important than your prayer life? Mikä on tärkeämpää kuin rukouselämä?
What is more important than your time with God? Mikä on tärkeämpää kuin aikasi Jumalan Talk kanssa? To me. Puhu, kerro. I'm not a guest. En mä ole vieras. Mä Talk täällä. To me. Sano mulle, mitä mieltä oot. Talk to me today. Puhuttele tänään. I talk to you about revival. Mä puhun nyt herätyksestä. Talk to me. Puhukaa takaisin. What is more important than your time with God? What? Mikä on tärkeämpää kuin aikasi Jumalan kanssa? The administration in the church. Seurakunnan hallinnointiko? Oh really? Todellako? Your offense about the past. Your offense about the past. Sun loukkaantumisesi menneisyydessäkö? What about your prayer life? Entäpä rukouselämäsi? Is it the same as it was before? Onko se samanlaista kuin se oli silloin joskus? Talk to me. Puhu mulle. We family. Me ollaan perhettä. I'm no guest. En mä ole täällä vieraana. Talk to me. Puhu mulle. What is more important? Mikä your on tärkeämpää? Työkö? Your home? Kotiko? Your money? Rahatko? What? Mikä on tärkeämpää? If it's nothing, then we will focus on revival. Jos ei se ole mikään tärkeämpää, niin sitten me keskitytään herätykseen. And our prayer life will be accordingly. Ja sen mukainen on myöskin oleva rukouselämämme. Or maybe we lost a bit our fire. Mutta ehkäpä me ollaan menettäneet vähän tultamme. We lost the passion. Intohimomme. And our prayer lives became a pattern. Ja rukouselämästä on tullut tapa. God prepare Elijah. Jumala valmisti Elian. Before the fire. Ennen tulen saapumista. So that God could touch the people. Että Jumala voisi koskea ihmisiä. Maybe God needs to prepare the fire again. Ehkäpä Jumalan täytyy valmistaa tuli jälleen. Maybe God sent me here. Ehkäpä Jumala lähetti minut tänne. All the way from Papua. Papualta saakka. Knowing I love Finland. Tietän, että rakastan Suomea. Believing in Finland. Uskoen Suomeen. Believe that this nation was called to guide the revival in Scandinavia. Ja uskoen siihen, että tämä maa on kutsuttu johtamaan ja niin kuin opastamaan herätystä Skandinaviassa. Maybe that's why you are here, my friend. Ehkäpä siksi täällä olet sinäkin. Maybe that's why you are here. Ehkäpä siksi olet täällä. Maybe that's why these Ukrainians are here. Ehkäpä ukrainalaiset ovat tämän takia täällä. Maybe that's why you are in this country. Ehkäpä siksi olet tässä maassa. What does your prayer life look like? What does your passion? What does your revival look like? Minkälainen on sun rukouselämäsi, intohimosi? Minkälainen on herätyksen etsintäsi? It forced Suzette back to her face. Se pakotti Suzetten kasvoille maan. God sent me to the ends of the earth to meet Suzette. Jumala lähetti minut maan ääriin kohtaamaan Suzette. I'm a strong woman. Olen vahva nainen. I'm a mover. Mä oon sellainen liikuttelija, saarnaaja, toimiva ihminen. Markku, I came to the end of Suzette when Suzette did not know how to continue. Mutta Markku, mä tulin Suzettena aivan oman elämäni loppuun, enkä tiennyt mitä tehdä. Every religious thing I knew didn't work anymore. Kaikki uskonnolliset temput ei mikään enää toiminut. And I fell on my face. Ja pudottauduin kasvoille. God, there's got to be more. Jumala on oltava enemmän. And then the breakthrough comes. Ja sitten läpimurto tulee. 88,000 people from 2017 were rich. 88,000 ihmistä. In 10 years we reach over 500,000. 10 vuodessa me saavutimme yli 500,000. Why? Miksi? Because God brought somebody that thought she knew something to nothing. Sen takia, että Jumala sai tehtyä jostakusta, joka oli jotakin. Ei mitään. Every religious idea I had, I lay before God. Ja kaikki uskonnolliset ideat ja ajatukset, jotka minulla oli, niin mä laitoin ne Jumalan eteen. Forgive me, Lord. Anna anteeksi, Herra. That I criticized the ravens. Että mä oon kritisoinut näitä kaarneita. Help me. Auta minua. Everything started breaking through. Ja läpimurrot alkoi tapahtua. Let's pray. Rukoillaan yhdessä. You know what, people? Tiedättekö? It's our first night. Tämä on ensimmäinen iltamme. I respect you. Kunnioitan teitä. I honor you. Arvostan teitä. I don't want to offend you. En halua loukata teitä. But also I don't care what people think. Mutta en myöskään välitä mitä minusta ajatellaan. I'm sorry. Olen pahoillani. I don't want to be rough.
En mä halua olla niinku raaka. Or offensive. Tai loukkaava. But I think. Mutta mä ajattelen. We've got many in here. Täällä on monia. Who look at the ravens. Jotka kattoo kaarneita. Many. Monia. Who lost the fire. Jotka ovat menettäneet you, tulen. Jos olet sinä, you come right here to this altar. Tule ihan suoraan tähän alttarille, tähän näin. Come. Tule. Make right with God. Tule oikeaan Let's suhteeseen stand, jälleen Jumalan kanssa. Noustaan kaikki seisomaan. If you have lost your passion and your fire in prayer and you want to say God restore me. Jos sä haluat, että Jumala ennalleen aseta, mutta mä oon menettänyt intohimoni rukouksessa. Then come. Siinä tapauksessa tule tänne esille. I don't care who you are. Ei väliä kuka oletkaan. I don't care if you are many years a leader. I don't care who you are. Ei väliä kuka olet, vaikka olisit vuosikausia ollut ihan johtaja, hengellinen johtajakin. It is your turn. Nyt on sun vuorosi. Come, come. Tule vaan. Come, let's pray for you. Me rukoillaan sun puolesta. Tule vaan, tule vaan, tule vaan. Quick, come, come, tulkaa come, nopeasti, come, tulkaa come, vaan. Come, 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 come. Worship team, please one song. Come, people, come. Tulkaa ihmiset, tulkaa. Come, I don't care if you are a leader, I don't care if you are the youth pastor. Ei väliä kuka olet, ootko nuorisopastori, hengellinen johtaja. Ei väliä kuka olet, tule vaan. Come, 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 come. Kuraba, shakaraba, sanda. Come everybody, come. Tulkaa vaan kaikki. Come, come, come and get busy with God. Tulkaa ja olkaa nyt, tehkää työtä Jumalan kanssa. Kuraba, close your eyes and talk to God. Don't look at me. Laittakaa sitä mukaan silmät kiinni ja puhukaa Jumalalle. Talk to God, talk to God. Puhukaa Jumalalle, puhukaa Jumalalle. Talk to God. Puhukaa Jumalalle. Kuraba, shakaraba, karia, kuraba, sanda. Oh, baba, fokos, kuraba, kaba, sandaraba, sanda. And you watching me on TV. Ja te, jotka katsotte siellä netin äärellä TV:n kautta. God is right there with you as well. Jumala on siellä sinun kanssasi myöskin. You young people up there, come. Nuoret sieltä ylhäältä, tulkaa alas! If you know your prayer life is not right, come. Jos tiedät, että rukouselämä ei ole kohdallaan nyt, niin tule! Come, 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 tulkaa come, vaan, come. Tule vaan! Some of you sitting here tonight, you know your prayer life is not the same, come. Te tiedätte, jotkut istutte siellä, että rukouselämä ei ole siinä kohtaa, missä olla pitäisi. Tule vaan! You young people up there, come. Nuoret sieltä ylhäältä, tulkaa esille! This is your chance. Tämä on sun mahdollisuutesi. This is your chance. Sinun mahdollisuutesi. You watching me on TV. Jotka katsotte vielä TV:n kautta. The Holy Spirit is touching you right there where you are now. Pyhä Henki on siellä missä sinäkin nyt. You that are watching me maybe on YouTube or on Facebook, God is talking to you right where you are. Jumala, raise your hands and talk to God. Jumala on siellä kanssasi Facebookin kautta, YouTuben kautta. Nosta kätesi ylös ja puhu Jumalalle. Don't look around, don't look around. Don't wait for me to come and lay hands on you. Talk to God, talk to God. Puhukaa Jumalalle täällä edessä. Älkää odottako, että tulee rukoilemaan. Puhukaa Jumalalle. This is your altar with God. Tämä on sun alttarisi Jumalan kanssa. Well done, young people, well done. Tämä on oikein hyvin tehty, nuoret, oikein hyvin. Well done, well done, well done. Kuraba, sakara, come on, come on, come on, come on. Laba, kerala, magosho, bama, maria. Worship team. Abrele, fegosho, batabakara. Kuraba, sandara, basondo, robo, sandai. Larabakar, there are many, many, many of the older people here who are faithful prayers. Monet vanhemmista ihmisistä täällä olette uskollisia rukoilijoita. But also you lost your passion. Mutta myöskin sinä olet menettänyt intohimoosi. Come, come, tule come, vaan, come. Tule vaan. Let God restore you, let God restore you. Anna Jumala ennalleen asettaa ja restauroi sinua. Anna Jumala restauroi sinua. Korrabakababandara, come on, raise your hands and talk to God. Puhu vaan Jumalalle, kohota kätesi. Korrabakababandala rabasiandara bakurabakanda rabasandai. Oh, rabakababandai, worship team start. Come on, come on. Raise your hands and talk to God. Raise your hands and talk to God. Raise your hands and talk to God. Nosta kätesi ylös ja puhu vaan Jumalalle. Puhu Jumalalle. Rukoile vaan, rukoile vaan. I need myself. Raise your hands, talk to God, talk to God. Nosta kädet oikein ylös ja puhu Jumalalle, puhu Jumalalle. Abba kerrele veve koshi, bababa kandar. Close your eyes and talk to God. Close laita vaikka silmät kiinni ja puhu Jumalalle. Pray, pray, pray. Rukoile, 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 rukoile. Pray, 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 pray. Rukoile. Orrabaka babanda. Abekele ma korrele babakoshu barrele ma Maria. Jesus, Jesus, Jesus. Abeka tebe kedele babakoshu barbaria. Babanda la rabasoro. Labrele babakoshu bate ma karala babakas. Orrabaka babanda, I need help, I need ushers. Labreli baka onko ushers, onko sieluhoitajia rukoilijoita laba kerele baba kashi barama maria ushers ushers and helpers to pray la kerele baba kashi I want the pastors I want you I want Marco I want here come tulkaa Marko ja kumppani tulkaa tänne come and help me pray Martti come and help me pray tulkaa ja auttakaa rukoilemaan nytte Martti Martti ja kumppani Martti Martti labreli baka kashi kadalo
Auttakaa meitä rukoilemaan. Stop praying. Leaders of the church. Seurakunnan johtaja, hengelliset johtajat, rukoilkaa mukana. Come. Ja mun oma tiimini, tulkaa vaan rukoilemaan ihmisten puolesta. Aperrele vovo koshu, papapa kamiala, merrele vapamaan. Akeessa, rukoilkaa ihmisten puolesta, rukoile vaan itsekin omalla kohdalla. Mr. Soundman, we need to worship up. Saako musiikkia vähän kovemmalle vielä?